linjat valmiiksi. Tänä päivänä tekniikka mahdollistaa paljon ja on näitä Teamsia ja muuta, ja ne on talvipakkasilla, kun on pimiä ja kylmä ja liukasta, niin mukavia, kun ei tarvitse aina lähteä tuonne tien päälle, mutta sitten siinä on tämä toinen puoli. Erittäin lämpimästi tervetuloa Lapin hyvinvointialueen asukastilaisuuteen. Minä olen Petteri Salmijärvi, Sallan kunnanhallituksen puheenjohtaja ja toimin tässä tilaisuudessa puheenjohtajana. Ja tähän alkuun niin haluan toivottaa tervetulleeksi meidän Lapin hyvinvointialueen edustajat. Tämä on meille äärimmäisen tärkeä aihe ja mukavaa, että olette päässeet tänne Sallaan. Sote-palvelut koskettaa meitä kaikkia kuntalaisia, välillä mökkiläisiä ja meidän matkailijoita, ja äärimmäisen tärkeä palvelu, ja se kiinnostaa nyt, kun tiedetään kaikki, että meillä on sote-uudistus ja se tuo mukanaan sitten muutoksia. Koko uudistushan lähti siitä, että meidän pitää saada hallittua kustannusten nousua ja erikoissairaanhoidosta painopistettä perusterveydenhuollon puolelle ja sitten siitä edelleen vielä ennaltaehkäisevään työhön. Ja tässä ennaltaehkäisevässä työssä erityisesti kunnalla on tärkeä rooli. Se on molempien. Se on hyvinvointialueen tehtävä ja se on myös kunnan tehtävä. Mutta kunnan näkökulmasta silloin kun kuntalaiset ovat terveitä ja voi hyvin, niin silloin myös kunta voi hyvin. Ja me kaikki tietää myös se, että työntekijöistä kilpailu kiristyy ja ne kunnat, jotka tarjoaa hyviä ja laadukkaita palveluja, ne pärjää tässä kilpailussa. Ja tämä on se motivaatio kunnalle tehdä työtä sen eteen, että meillä on mahdollisimman monipuoliset ja laadukkaat harrastemahdollisuudet ja kaikille ikäryhmille. Sallan kunnassa me ollaan tähän panostettu ja tullaan panostamaan myös jatkossa ja toivotaan, että meidän kuntalaiset pysyvät sitä kautta mahdollisimman terveenä ja se taas sitten heijastelee tuonne hyvinvointialueelle ja helpottaa siellä sitten mahdollisesti kustannuksista, ja tässä on niin se meidän symbioosi, millä me mennään eteenpäin. Sallan kunnalla on tällä hetkellä hyvä maine työnantajana ja matkailukeskuksena ja me saadaan paljon palautetta siitä, että kuntaa kehitetään ja täällä on kunta kokoon nähen niin erittäin monipuolisesti palveluja kuntalaisille ja meidän matkailijoille, ja me aiotaan pysyä tällä tiellä, vaikka monet on sitä kyseenalaistanut, että onko kunnalla enää motivaatioa, kun se on hyvinvointialueen tehtävä, mutta me nähdään se niin, että se on kokonaisuus ja kunnalla on tässä tärkeä rooli ja yhdessä hyvinvointialueen kanssa yhteistyössä. Näillä sanoilla minä avaan tämän tilaisuuden ja annan sitten puheenvuoron Tuulolle. Kiitoksia. Esittäydyn ensin, eli olen sairauksien ehkäisy- ja hoidon johtaja Tuula Saukkonen, eli vastaan niin perusterveydenhuollosta koko tällä Lapin alueella. Ja me tuossa voisi tämän tilaisuuden kulkua, niin otetaan tämä esittelykierros ensin. Täytyy heti sanoa, että oli ilo kuulla siitä, että on tosi tärkeää, että me tehdään yhteistyöstä työtä niin kuntien kanssa täällä, ja että se on erityisen tärkeää meille, että se hyvinvointi, niin se ei ole sitä pelkästään korjaavaa, vaan sitä ennaltaehkäisevää. Me tehdään osa sitä ennaltaehkäisevää työtä, mutta sitten tekee kunnat ja järjestöt ja näin edelleen siellä. Että se on niin tärkeä asia. Mutta otetaan esittelykierros, eli Annukka sitten. Päivää kaikille, eli Annukka Marjala, ja nyt tässä Lapin hyvinvointialueella on ikääntyneiden palveluiden vastuualueen johtaja. Varmaan suurin osa muistaa sen, että tähän tehtävään on siirtynyt tästä Sallan kunnasta, eli toiminut tässä Sallan kunnassa viimeiset 7 vuotta sosiaali- ja terveysjohtajana. Sen verran sanon tästä, että meillä on yhteinen esitys kaikissa kunnissa, kun tällä viikolla on nämä kuntalaistilaisuudet jokaiseen kuntaan. Ja tämän esittelykierroksen jälkeen niin me vedetään tuo esitys ensin läpi ja sitten sen jälkeen jää sitä aikaa niille kysymyksille ja Petteri toimii puheenjohtajana ja jakaa sitten puheenvuoroja. Niin toivotaan hyvin vilikasta keskustelua, mutta tehdään niin päin, että vetastaan tämä esitys ensin läpi ja kysymykset sen jälkeen.
Kiitoksia. Minäpä jatkan sitten esittäytymisellä, eli olen Merja Onkamo, perheiden ja työikäisten palveluiden vastuuyksikköjohtaja. Mulle kuuluu tämä itäinen palvelualue, johon Sallakin kuuluu. Ja tosiaan minä olen siirtynyt tähän tehtävään Kemijärven kaupungin sosiaalipalvelujohtajan tehtävästä, mutta varmaan monet täällä Sallassakin muistaa, että olen täällä aikanaan 10 vuotta ollut sosiaalityö eri tehtävissä. Hyvää iltapäivää minunkin puolesta. Minä olen Hanna Hyvönen ja minä työskentelen meillä Lapin hyvinvointialueella henkilöstöpalveluissa ja neuvottelupäällikkö on minun nimikkeeni. Ja olen täällä tietenkin mukana myös vastaamassa sitten, jos teillä tulee etenkin tuohon henkilöstöön liittyviä kysymyksiä. Hei, minä olen Nenosen Kaisla, henkilöstöasiantuntija tuolta henkilöstöpalveluista. Ja tervetuloa munkin puolesta. Mä olen Maarit Pussinen ja osastohoitaja täällä Sallassa, Savukoskella ja Pelkosenniemellä. Hyvää iltaa kaikille. Minä olen Minna-Riitta Pekki, tulin tuolta Rovaniemeltä. Mä olen toimittaja työkyvyn tuen vastuualueen johtaja ja minun vastuualueella on alueelliset kuntoutuspalvelut vastuuyksikkö, johon sitten kuuluu kaikki terveyskeskusten tuottama kuntoutustoiminta. Joo, iltapäivää vaan kaikille. Minä olen Paula Kaakkurivaara, ylilääkäri täältä Sallasta. Varmaan kaikki minut jo tuntee kymmenien vuosien takaa. Onkohan 32 vuotta tullut vai tulee nyt elokuussa. Tervetuloa. Hei vaan kaikille. Minä olen Nikkola Suvi ja minä olen tällä kotihoidon palvelun vastaavana. Tervehdys kaikille. Martiskaisen Matti, vammaisten palveluista johtava sosiaalityöntekijä. Vastaan viranomaistyöstä tässä itäisellä alueella, johon Sallakin kuuluu. No niin, mennäänpä sitten meidän ohjelmaan näitä näin. Esittelykierros on käyty ja mä voisin vielä sen verran kertoa teille itsestäni, kun muutkin kertoivat taustasta, että itse on tuolta Oulun seudulta kotoisin ja olen yleislääketieteen erikoislääkäri ja diabeteslääkäri. Pitkään olen tämmöisenä omalääkärinä toiminut Oulussa ja sitten siinä Oulun ympäristössä Oulun Kaaren kuntayhtymässä ylilääkärinä. Ja sieltä siirtynyt sitten tänne Lapin hyvinvointialueelle ja ihastunut kyllä tähän Lappiin kovasti ja haluan, että Lapissa perusterveydenhuollon palvelut toimisi hyvin ja ollaan lähdetty kehittämään sitten tätä omalääkäri omahoitajamallia tänne jokaiseen kuntaan, että näin sen tärkeänä. Meillä olisi tärkeää nyt tänä iltana ohjelmassa toivota näitä keskeisiä näkökulmia lappilaisen väestön ja teidän oman kuntanne Sallan kuntalaisten hyvinvoinnin tilaa ja palveluihin ja myös esitellään teille nyt näitä Lapin hyvinvointialueen tulevaisuuden suunnitelmia palveluiden kehittämiseksi ja palvelurakenteen muuttamiseksi. Sen jälkeen otetaan sitten tätä yhteistä keskustelua. Ja me esitellään tätä palvelustrategiaa ja talouden sopeuttamisohjelmaa. Olette kaikki kuulleet keskustelua, että kuinka kovissa talouspaineissa me hyvinvointialueet toimitaan ja aika monessa hyvinvointialueessa on tehty jo aika raakoja supistamistoimenpiteitä, että ne rahat siellä riittäisi niiden palvelujen tuottamiseen. Ja tämä sama tilanne on meillä, eli meidän 3 vuoden sisällä oleva sopeuttamistavoite on 100 miljoonaa euroa, noin aika lähelle sitä. Meidän on pakko tehdä toimenpiteitä ja nyt täytyy sanoa, että kun me ollaan tehty näitä kaavailuja mietintöjä, että minkälaisia toimenpiteitä me tehdään sekä erikoissairaanhoidon puolella että sitten niin kuin täällä perusterveydenhuollon puolella ja ikääntyneiden puolella ja kaikissa alueissa, toimialueissa, niin nämä on nyt semmoisia skenaarioita, esityksiä ja näiden päätökset tekee sitten valtuutetut. Että mitään ei ole vielä päätetty, me vaan nyt esitellään näitä suunnitelmia
ja esityksiä, mitkä tulee menemään sitten hyvinvointialueen hallitukselle ja sieltä kautta valtuustolle päätettäväksi. Nämä asukastilaisuudet on haluttu järjestää ihan senkin takia, että jo tämä laki hyvinvointialueesta määrää niin kuin tavallaan meitä ja velvoittaa meitä siihen, että me keskustellaan myös väestön asukkaiden kanssa asioista. Ja on haluttu sitten ottaa ihan tämmöiset, että kierretään tässä jokainen kunta läpi. Ja meillä on aika rankka viikko ollut tässä 4 päivän viikko, että joka ilta meillä on useita tilaisuuksia täällä kunnissa ollut, että kaikki kunnat tämän viikon aikana on läpikäyty ja kaikki meidän viranhaltijat, johtavat, on olleet aika paljon tien päällä kyllä nyt kiertämässä ja kuulemassa niitä teidän mielipiteitä ja ihan aidosti halutaan kuulla. Ja noita asukkaiden näkemyksiä kuullaan hyvin monella tavalla. Et meillä on noita nettiosoitteita tuossa, jossa voi käydä katsomassa asioita tämä asukastilaisuudet on minusta oikein hyvä ajatus, koska kuulee sitten tällä tavalla, että jos ei halua mitenkään muuten antaa sitä omaa mielipidettään, voi täällä vapaasti sitten kertoa. Sitten meillä on nämä ikäihmisten asukaspaneeli, suositukset hyvästä ja turvallista arjesta kotona ja sitten tämmöinen nuorten julkilausuma Lapin hyvinvointialueen palveluihin. Mä annankin sitten Annukalle, koska tuolla tulee tuo ikäihmisten asukaspaneelin suositus, niin annetaanpa Annukalle. Joo, kiitos. Eli tosiaan kun tähän palvelustrategia- ja talouden sopeuttamisohjelmaan kerätään eri tavoin tätä tietoa, niin Lapin hyvinvointialue on järjestänyt tämmöisen ikäihmisten asukaspaneelin ja tulee järjestämään jatkossakin näitä asukaspaneeleita. Ja he on antanut suosituksen, että mitä heidän mielestä hyvä ja turvallinen arki siellä kotona on. Ja tässä suosituksessa on se, että ikääntyneet tässä asukaspaneelissa ovat sitä mieltä, että palvelujen tulee olla saatavilla asuinpaikasta riippumatta kohtuullisen matkan päässä tai mahdollisuuksien mukaan palvelut tuodaan ikääntyneen henkilön luo. He näkee, että tärkeää on se, että asiointikyytejä palvelujen pariin järjestetään niin haja-asutusalueilla kuin kaupungissa. Sitten ikääntyneet haluaa sitä, että olisi enemmän asumisen vaihtoehtoja, joista ikääntyneet itse voisivat valita sitten mieleisensä. Ja lisäksi he toivovat, että olisi välimuoto itsenäisesti kodissa asumisen ja palveluasumisen välillä. Kotiin tuotavien palvelujen osalta on tärkeää tarkentaa ja laajentaa työntekijän työkuvaa, jotta eri työntekijät eivät kulje perätysten siellä ikääntyneen kotona. Sitten he näkevät, että turvallisuutta luo se, että yhdellä taholla olisi kokonaisnäkemys ikääntyneen tilanteesta. He toivovat, että tarvitaan oma seniorineuvola, joka ottaa kokonaisvastuun ikääntyneiden terveydestä ja hyvinvoinnista, koordinoi yhteistyötä eri yksiköiden välillä ja tiedottaa ikääntyneitä. Eli sitä he haluavat, että ikääntynyt tietää aina, että voi olla yhteydessä seniorineuvolaan. Yhteen paikkaan, josta sitten ohjataan ja opastetaan, että mistä saa sitä apua. Tulevaisuuden turvallinen asuminen ja elämä edellyttävät toimivia laitteita, toimivia nettiyhteyksiä ja niiden käyttöä pitäisi suunnitella ikääntyneille sopivaksi ja käyttää helposti ymmärrettäviä termejä. Ja pitää muistaa, ettei palveluja saa toteuttaa pelkästään digipalveluina, vaan niille pitää olla myös vaihtoehto. No, ikääntyneiden johtaja vetää sitten nuorten julkilausumankin. eli nuorten julkilausuma on tähän meidän Lapin hyvinvointialueen palveluihin se, että nuoret haluaa lähipalveluja, sitten ne haluaa, että palveluja saa helposti ja nopeasti. Ja nuorten mukaan palvelut on hyvä olla koulussa, josta ne ovat helposti saavutettavissa. Sitten nuoret kaipaa lisää niitä matalan kynnyksen palveluja ja semmoisia paikkoja, johon voi mennä puhumaan omista asioista. He nostaa esille erilaisten kiertävien palvelujen merkityksen, ja kiertävä palvelu heidän mukaansa voi olla bussi, rekka tai muu vastaava, jossa palveluja saa keskitetysti omalle paikkakunnalle lähelle nuoria.
Ja sitten nuoret toivoo enemmän näitä etä- ja virtuaalipalveluja hyvinvointialueelle. Sähköisenä palveluina he esittää, että voisi olla terveydenhoitajan tai hoitajan erilaisia vastaanottoja, ajanvarauksia, koulukuraattorin, koulupsykologin palveluita, matalan kynnyksen walk-in-terapiaa sekä muita terapioita, esimerkiksi puheterapiaa. No niin, tässä mistä puhuttiin tästä palvelustrategiasta ja talouden sopeuttamisohjelmasta, niin nämä päätökset asioista tehdään huhtikuun aikana. Siksi tämä haluttiin ennen järjestää nämä asukastilaisuudet. Eli aluevaltuusto on päättänyt 19.2.24 hyväksyä talouden sopeuttamisohjelman kehysperiaatepäätöksen tasolla. Ja nyt meillä on tämä asukkaiden palvelun käyttäjien, henkilöstön sekä sidosryhmien osallistaminen ollut menossa ja on ollut lausunnonantomahdollisuudet, yhteistoimintamenettelyt menossa. Aluehallitus tekee sopeuttamisohjelmasta esityksen aluevaltuustolle 10.4. Se on 7. Okei, tänään on tullut tieto, että 17.4. tekee. Elikkä ei ole tuo 10.4. Ja sitten aluevaltuusto tekee päätöksen sopeuttamisohjelmasta 22.4. Nyt näissä asukastilaisuuksissa me esittelemme nämä palvelustrategia- ja talouden sopeuttamisohjelman valmistelutilannetta. Ja näitä poliittisia päätöksiä siis ei vielä ole tehty. Tässä on meidän Lapin hyvinvointialueen strategiasta. Täällä on meidän missio, turvallinen kumppani koko elämän. Visio, että Lapissa elämme hyvää ja turvallista elämää. Ja meillä ihmiset ja palvelut kohtaavat oikeissa paikoissa ja oikeaan aikaan. Täällä on isoja sanoja, tämä yhdenvertainen, vastuullinen, luotettava, inhimillinen. Me halutaan, että on hyvä asiakaskokemus, henkilöstökokemus, vaikuttavuus, talouden tasapaino ja hyvä johtaminen. Vaatii meiltä paljon. No joo, olepa hyvä. Hän haluaa. Annukka haluaa taas puhua. Eli Lapissa palvelutarve kasvaa tulevina vuosina, ja se, miksi se kasvaa, on se, että meillä on hyvin voimakas ikääntyminen, sitten meillä on runsasta kysyntää, eli meillä on hyvin kattavat laajat palvelut tällä hetkellä ikääntyneille, toki erilaiset ympäri Lappia, eli kaikkialla ei ole yhtä laajasti palveluita käytössä. Ja sitten meillä on tämä korkea sairastavuusaste myöskin. Eli Lapissa on korkeampi sairastavuus kuin hyvinvointialueilla keskimäärin. Lapin väestö on keskimääräistä vanhempaa ja ikääntyneiden osuus kasvaa muuta maata nopeammin. Lapissa väestö on maan keskitasoa sairaampaa, eli sydän- ja verisuonisairauksien, tuki- ja liikuntaelinsairauksien ja tapaturmien esiintyvyys on runsasta, mutta kuntakohtaiset erot sairastavuudessa ovat suuria ja hitaasti muuttuvia. Lappilaisilla esiintyy runsaasti sairauksien riskitekijöitä, eli työikäisistä vain 41% harrastaa riittävästi liikuntaa ja vain 26% syö riittävästi kasviksia. Työikäisistä 18% tupakoi päivittäin ja 19% kokee itsensä yksinäiseksi. Väestön keski-ikä on Lapissa pari vuotta koko maan keski-ikää korkeampi ja 75 vuotta täyttäneiden osuus väestöstä kasvaa koko maan keskiarvoa nopeammin. Ennustettu väestökehitys Lapissa heijastaa Suomen laajuista trendiä. 75 vuotta täyttäneiden osuus väestöstä kasvaa työikäisen väestön pienentyessä. Lapissa myös alle 15-vuotiaiden osuus laskee entisestään. Ja nyt tämä palvelutarpeen kasvu pakottaa meidät löytämään uusia toimintatapoja, jotta meillä riittää niin henkilöstö kuin rahat ja että me saadaan turvattua oikeasti ne palvelut. Ja mennään taas tähän talousasiaan, eli tämä hyvinvointialueen toiminta täytyy sopeuttaa saadun rahoituksen mukaiseksi, ja mehän saadaan se rahoitus ihan puhtaasti valtiolta. Tämä syntynyt alijäämä pitää kattaa 3 vuoden aikana, sen mikä mainitsin, se 100 miljoonaa lähes, ja se uudistuminen on siksi pakko tehdä nopeasti. Näitä suunnitelmia, mitä me esitellään nyt, niin ne ei tapahdu tästä vain,
vaan ne täytyy suunnitella tarkasti ja ne täytyy tapahtua tässä niin vuosien mittaan, niin että me päästään sopeuttamaan tämä meidän talous. Eli rahoitus tulee valtiolta. Valtio teki päätöksen antaa aika paljon rahoitusta myös yksityisille puolelle, niin kuin tänä vuonna, että sinne meni 500 miljardia euroa sinne Kela-korvauksiin, ja olisi oikeasti tarvittu tänne hyvinvointialueille. No, kustannukset kasvaa koko ajan ja tämmöinen alijäämä on pakko kattaa tässä säädetyssä määräajassa, ja jos me ei pystytä sitä kattamaan, niin me ei saa lainanottovaltuuksia. Ja se on meille tärkeää, me ei pysty toimimaan, jos meillä ei ole lainanottovaltuuksia. Ja jos me ei pystytä tähän, niin me menetetään se oma päätöksentekokyky ja on mahdollisuus, että meidät esimerkiksi liitetään johon toiseen hyvinvointialueeseen. Tuo ongelmatiikka on myös meillä edessä, että meillä ei henkilöstö välttämättä riitä. Eli meillä on nyt jo se tilanne, että me on jouduttu paljon ostamaan ostopalveluhenkilökuntaa, pyörittämään meidän toimintoja. Ja senkin takia meidän on ihan pakko uudistua. Eli ostopalvelut on tosi kalliita. Ja me ollaan tehty periaatepäätös, me pyritään siihen, että meidän henkilökunta on meidän omaa henkilökuntaa. Ja meidän pitää saada tämä henkilökunta riittämään. Me tarvitaan semmoista omaa sijaispoolia tänne eri paikkakunnille. Eli on sitä sijaistusta, että ei joutaa kesäaikana yhtäkkiä sulkemaan, kun ei saada sijaisia. Näitä tilanteita on aika paljon ollut jo viime vuoden aikana. Myöskin täällä Sallassa on ollut ongelmia sen suhteen, että ei ole henkilökuntaa riittänyt ja on jouduttu esimerkiksi akuuttiosaston paikkamäärää sulkemaan. Pysyvyys on tärkeää ja nämä henkilöstön veto- ja pitovoima-asiat keskiössä. Lapissa 36% hyvinvointialueen työntekijöistä on eläköitymässä seuraavan 10 vuoden sisällä. Niin tämä on iso asia. Meidän pitää suunnitella hirmu tarkkaan meidän toimintoja, että meillä riittää henkilökunta. Tuo henkilöstön saatavuus ja työn murros näkyy siis Lapissa niin kuin kaikkialla muillakin hyvinvointialueilla. Varsinkin hoitohenkilökunnasta on pulaa. Koulutusta tarvitaan, pitää tehdä rekrytointia jopa ulkomailta, että saadaan sitä hoitohenkilökuntaa riittämään. Työn tekemisen rakenteet ja tavat pitää muuttua. Meidän pitää ottaa käyttöön myöskin sitä digitalisaatiota helpottamaan työtä. Meille täytyy tulla etäpalvelua, niin kuin Annukka tuossa äsken kertoi sieltä nuorten tavoitteista, niin heidän toive on saada myös näitä digitaalisia palveluja. He ovat valmiita käyttämään niitä ja me saadaan osa asioista varmasti digitaalisesti hoidettua. Mutta meillä pitää olla tarjota myöskin ikääntyneille palveluita sillä tavalla, että he pystyvät saavuttamaan ne. Meidän pitää varmaan panostaa enemmän ja enemmän siihen, että otetaan opiskelijoja, koulutetaan itsekin ja harjoittelijoiksi meidän yksikköihin. Eteenpäin. Tuossa oli noita työntekijämääriä muuten vielä äskeisessä taulukossa, niin katsotaanpa, että Sallassa hyvinvointialueen työntekijöitä 130. Annanko sitten sinulle? Anna mulle. Eli taas on tämmöistä tilastotietoa tässä, että Lapissa väestö vähenee ja ikääntyy voimakkaasti. Eli vaikka asukasmäärä hyvinvointialueella vähenee,
niin 75 vuotta täyttäneiden määrä lisääntyy absoluuttisesti tarkasteltuna noin 10 000 henkilöllä. Nuorempien ikäluokkien määrä vastaavasti pienenee. Ja no niin, Lapin hyvinvointialueella sairastavuus oli 3. korkein vuonna 2021 muihin hyvinvointialueisiin verrattuna, että kyllä meillä hirveän korkea sairastavuus on. Se osin johtuu myös siitä, että on ikääntynyt väestö. Se on ihan täysin ymmärrettävää. Tässä on näitä sairastavuusindeksiä esitetty ja tuossa on Lapin hyvinvointialueen tämmöinen sairastavuusindeksi on 111 ja nyt sieltä jos katsoo Sallan, niin Sallassa on 117, että toiseksi suurin sairastavuusindeksi koko Lapin hyvinvointialueen kunnista. Haluatko ottaa sitten tämän? Joo, eli keskeisiä huomioita palveluihin, eli meillä on täällä Lapin hyvinvointialueen tilastotietoa, eli lapsia sijoitetaan kodin ulkopuolelle enemmän kuin keskimäärin Suomessa, eli Lapissa 1,8% ja keskimäärin Suomessa luku on 1,6%. Sitten työssäkäyvien mielenterveysongelmat on yleistynyt merkittävästi sairauspoissaolojen syynä Lapin hyvinvointialueella. Eli muihin hyvinvointialueisiin verrattuna osuus on 4. suurin ollut vuonna 2022. Kehitysvammaisten asumispalveluissa korostuu raskaimmat palvelut ja Lapissa kehitysvammaisia asuu edelleen myös laitoksissa. Ja Lapissa keskimäärin 40% asiakkaista odottaa yli 7 päivää avosairaanhoidon kiireetöntä lääkärinkäyntiä, eli siis sitä tavallista lääkärin vastaanottokäyntiä hoidon tarpeen arvioinnista. Mutta 3 kuukauden kuluessa käytännössä kaikki asiakkaat ovat päässeet kiireettömälle lääkärikäynnille. Lääkärikäynnin odotusajassa on suurta vaihtelua muihin hyvinvointialueihin verrattuna, osuus on hyvinvointialueiden keskitasoa. Sitten Lapin hyvinvointialueella ikääntynyt väestö ei asu yhtä pitkään kotona kuin keskimäärin muualla Suomessa. Eli muihin hyvinvointialueisiin verrattuna Lapissa kotonaan asuu 5. vähiten yli 75 vuotta täyttäneitä. Omaishoidettavien määrät ovat Suomen korkeimpia, mutta tämä tilastotieto on vuodelta 2022 ja silloin Lapissa on ollut hyvin monessa kunnassa vielä käytössä niitä omaishoidon tuen omia tukiluokkia, eli ei näitä lakisääteisiä, joita nyt sitten Lapin hyvinvointialueella on. Iäkkäiden kotihoidon palvelupeittävyys on Lapissa hyvin suuri kansallisesti mitattuna, eli muihin hyvinvointialueisiin verrattuna Lapissa säännöllisen kotihoidon piirissä yli 75-vuotiaita on 4. eniten. Sitten tässä puhutaan tehostetusta palveluasumisesta, kun tilastot on vuodelta 2022 ja nykyään puhutaan ympärivuorokautisesta palveluasumisesta. Mutta tämän ympärivuorokautisen palveluasumisen piirissä olevien määrä on merkittävästi suurempi kuin koko maahan verrattaessa. Eli Lapissa tehostetun tai ympärivuorokautisen palveluasumisen piirissä olevia yli 75-vuotiaita on 5. eniten verrattuna niihin muihin hyvinvointialueisiin. Eli tässä on sitten tämmöistä koontia, että Lapin hyvinvointialueen nykyisessä palvelujärjestelmässä korostuu raskaat ja erityistason palvelut. Ja nyt tämä palvelurakenneuudistus tarkoittaa käytännössä sitä, että niitä raskaita palveluita sieltä puretaan ja vastaavasti niitä kevyempiä palveluita lisätään, jotta niihin palvelutarpeisiin pystytään sitten joka tapauksessa vastaamaan. Lasten ja nuorten asioissa Lapin hyvinvointialueen lasten ja perheiden sosiaali- ja terveyspalveluissa ilmenee kasvavaa tarvetta erityisesti kevyempien ennaltaehkäisevien palvelujen osalta. Nykyisessä palvelurakenteessa korostuu raskaat palvelut, joita Lapissa käytetään maan keskiarvoa reilusti enemmän. Työikäisten kohdalla mielenterveysongelmat, yksinäisyys, päihteiden käyttö korostuu täällä meidän hyvinvointialueella maan keskiarvoa yleisimpänä, mikä näkyy kasvavana palvelutarpeena perusterveydenhuollossa sekä mielenterveysperustaisten sairauspoissaolojen lisääntymisenä.
Lapin ikääntynyt väestö ei kykene asumaan kotonaan yhtä pitkään kuin iäkkäät muualla Suomessa, vaikka omaishoito on Suomen yleisintä. Nämä ilmiöt vaikuttavat erityisesti siihen ympärivuorokautisen palveluasumisen ja kotihoidon yleisyyteen, jotka ovat reilusti maan keskiarvoa korkeammalla tasolla. Ja Lapin hyvinvointialueella vammaisten palvelujärjestelmän viimeaikaisessa kehityksessä nähdään kasvua erityisesti kaikista raskaimpien palveluiden, mutta myös autetun asumisen ja kehitysvammalaitosten osalta. Myös liikkumista tukevien palveluiden tarve on kasvanut 8% vuonna 2022. Perusterveydenhuollon ja erikoissairaanhoidon palvelutarpeen kehityksessä näkyy avohoidon käyntien lievä sekä päivystyskäyntien jyrkkä kasvu, vaikkakin kiireettömän lääkärikäynnin jonotusaika on linjassa hyvinvointialueiden keskiarvon kanssa. Ja tässä niin slaidissa näkyy edelleen näitä samoja asioita. Meillä on tarvetta keventää tätä palvelurakennetta vaikuttavasti. Lasten ja nuorten osalta niin meidän pitää panostaa enemmän ja enemmän siihen hyvinvointiin, että nämä viimeaikaiset tapahtumat, mitä on nähty, niin kertoo meille sitä, että koko maassa niin pitää olla oikeasti huolissaan lasten ja nuorten pahoinvoimista. Heille pitää olla niitä matalan kynnyksen palveluja, joihin he voivat ottaa yhteyttä. Ja mekin Lapissa halutaan panostaa ja siihen on panostettu lisää rahoitusta siihen, että sitä ennaltaehkäisevää tehostetaan siellä kouluilla. Työikäisten puolella vahvistetaan perustason päihde- ja mielenterveys- ja avopalveluita. Ikääntyneiden puolella tuetaan toimintakykyä ja kotona asumista. Ja vammaisten puolella peruspalveluilla vastataan nykyistä enemmän myös vammaisväestön tarpeisiin. Ja sairaanhoidon puolella se, että vahvistetaan perusterveydenhuollon saatavuutta ja vaikuttavuutta. Ja tähän me pyritään sillä oma lääkäri, oma hoitaja mallilla ja panostetaan siihen, eikä ole minkäänlaista suunnitelmaa, että meillä näitä perustason terveyskeskuspalveluja vietäisiin mitenkään kauemmaksi, vaan ne pyritään säilyttämään joka kunnassa ennallaan. Palveluverkostoa on tarkoitus uusia ja joustavoittaa asiakastarpeiden ja niiden muutosten mukaisesti, että jokaisella kunnalla varmasti on hyvin erilaisia tarpeita ja ne pitää kartoittaa, mitkä ne tarpeet on. Ja palveluverkostoa suunnitellaan myös huomioiden se henkilöstön saatavuus ja huomioidaan palvelukohtaisesti asiakkaiden toimintakyky ja saavutettavuuden kohtuullisuus. Sitten palveluverkoston suunnittelussa lähtökohtana on palveluiden tarjoaminen lähi-, etä- ja liikkuvina sekä digipalveluja yhdistellen. Ja tuo digitaalisen asioinnin rooli korostuu entisestään, sillä yhä suurempi osa väestöä pystyy ja osaa käyttää ja haluaa asioida näissä digitaalisesti näissä hyvinvointiasioissa. Ja sitten palveluverkosto sisältää myös kumppanuusverkoston tarjoamat palvelut osana palvelutarjoaman kokonaisuutta. Ympärivuorokautista valmiutta ja palvelua pyritään keskittämään samoihin kohteisiin. Palveluverkoston tavoitetilaan siirrytään suunnitelmallisesti, että niin kuin sanoin, niin ei se tapahdu hetkessä. Tarvitaan tarkkaa suunnittelua. Se tarvitsee myöskin henkilökunnan kouluttamista uusiin toimintatapoihin ja tiedottamista ja kaikkea, että ei se tapahdu ihan hetkessä, mutta välttämätöntä se oikeasti on. Tämä nykyinen palveluverkosto toimii uudistamisen perustana. Tuolla nyt näkyy nuo kaikki, missä meillä on terveyskeskuksia, asemia, avopalvelua ja niin edelleen. Mennäänpä sitten seuraavaan. Tuo palveluiden saavutettavuus Lapissa on
itse asiassa kohtuullisen hyvä, eli tuolla on 30 kilometrin säteellä perusterveydenhuollon avovastaanottopalveluista ja suun terveydenhuollon palveluista niin asuu niin 96% lappilaisista ja eläkeläisistä eli yli 65-vuotiaista 97% ja vanhuksista niin yli 75-vuotiaista 95%. Ja 30 kilometrin säteellä sosiaalitoimen asiointipalveluista asuu myös 94% asukkaista. Ja kaikista Lapin alle kouluikäistä 99% asuu enintään 30 minuutin ajomatkan päässä neuvolapalveluista, että saavutettavuutta on ihan kohtuullisen hyvin. Haluatko käydä tämän? Joo, eli oikeastaan tällä dialla on nyt se, että mikä pysyy tavallaan ennallaan, mitkä palvelut pysyy ennallaan ja mikä sitten niin kuin on muutoksessa, mitä esitetään sinne poliittisen päätöksentekoon muutettavaksi. Edelleen sitä samaa, mitä Tuula sanoi, että mitään päätöksiä ei ole tehty, vaan nyt halutaan kuulla ja nämä valmisteluasiakirjoja. Mutta se, mitkä palvelut pysyy lähellä ja toteutuu jatkossakin lähellä täällä kuntalaisia. Kivijalkapalveluna, kotiin annettavina palveluna tai digitaalisina palveluina. Ne on neuvolapalveluita, oppilas- ja opiskelijahuoltoa, johon kuuluu terveydenhoitaja, psykologi ja koulukuraattori. Sitten on perustason vastaanottopalveluita, lääkärin vastaanottoa, hoitajan vastaanottoa, fysioterapeutin vastaanottoa. Ne on sosiaalitoimen asiointipalveluita, suun terveydenhuoltoa ja ikääntyneiden palveluita. Ja ikääntyneiden palveluista voisi sanoa, että ne on asumispalveluita ja kotona asumista tukevia palveluita. Ja sitten se, mikä nyt on muutoksessa, on vuodeosastoverkosto. Ja erikoissairaanhoidon palvelujen sijainti voi muuttua, erityisesti synnytyksien, lastentautien ja naistentautien päivystyksellinen hoito. Sitten näiden lähipalveluiden aukioloajat voivat muuttua, ja se on vielä jatkoselvittelyssä, että miten. Eli tarkoittaa käytännössä sitä, että jos joku lähipalvelu on ollut auki vaikka 5 päivänä viikossa 8–4, niin se ehkä jatkossa on sitten 8–3 tai 3 päivänä viikossa. Mutta siitä ei ole vielä tehty tarkempaa suunnitelmaa kaikkien palveluiden osalta. Sitten palvelupisteiden tarkka palveluvalikoima on vielä jatkoselvittelyssä ja siinä huomioidaan se paikallisten asiakkaiden palveluntarve. Tarkoituksenmukaisia tilaratkaisuja selvitetään parhaillaan ja toimitilojen käyttöä pyritään tehostamaan ja meillä on paikkakunnittain toimitilahallinnon vetämänä toimialueiden kanssa tämmöinen selvitys näistä käytössä olevista vuokratuista kiinteistöistä tällä hetkellä menossa, joka valmistuu sitten kesäkuun aikana. Ja sitten nämä digitaaliset palvelut, kun mä tiedän, että varsinkin ne, jotka ikääntyneiden parissa toimii, niin ajattelee aika usein, että se ei ole välttämättä hyvä asia. Ja digitaaliset palvelut ikääntyneille on hyvä asia silloin, kun se on renki eikä isäntä. Ja palveluja tarjotaan myös muulla tavalla kuin digitaalisena. Mutta nämä digitaaliset palvelut niin kuin kaiken kaikkiaan täydentää sitä meidän palveluverkkoa. Se on tarkoitus. Eli kotiin vietävät palvelut täydentää fyysistä palveluiden verkostoa, eli niitä kotona toteutettavia kotihoidon käyntejä. Digitaaliset palvelut myös korvaa näitä fyysisiä palveluita silloin, kun se on mahdollista ja tarkoituksenmukaista, esimerkiksi ajanvarauksina tai digiklinikkoina. Ja kehittelyä tällä hetkellä on tämmöinen Lapin digitaalinen sote-keskus. Olisi voinut vähän vielä ehkä jatkaakin tuosta digitaalista asioista, mutta mennäänpä nyt tähän perusterveydenhuollon vuodeosastoihin, joka koskettaa sillä tavalla näitä kuntia ihan niin kuin Sallaakin. Eli meillä on nykytila tuossa vasemmanpuoleisessa kuvassa, eli meillä on ollut 23 vuodeosastoa 19 eri paikkakunnalla. Ja nyt on esitetty, että tätä sairaalaverkostoa tiivistetään ja skenaario 2 olisi olemassa lähisairaalat, olisi enää jatkossa 16 vuodeosastoa 12 eri paikkakunnalla
Ja sitten on tämmöinen skenaario 3 menossa, jossa olisi vain tämmöisiä vahvoja terveyskeskussairaaloita, eli 11 vuodeosastoa 7 paikkakunnalla. Meillä on ollut joka ikisellä paikkakunnalla tämä akuutti vuodeosasto siihen on paikkakunnalla monella tavalla turvauduttu, mutta on hyvin paljon ollut siellä vuodeosastoilla myös pitkäaikaispotilaita, joka ei lainmukaisesti ole enää sallittua. Eli siellä on paljon ollut tämmöisiä paikkoja odottavia sosiaalisin syinkin, on tultu sinne akuuttivuodeosastolle ja tavallaan vähän niin kuin eri vääränlaisessa paikassa hoidettu sitten tämmöisissä syyn, jotka ei ole niin kuin akuuttia sairastumista. Tämmöiseen, oliko reilu kuukausi sitten, kun tehtiin kartoitus paljonko meillä Lapin näillä perusterveydenhuollon akuuttiosastoilla oli joko pitkäaikaispotilaita tai paikkaa odottavia johonkin, niin oli 120 potilasta. Eli aika hurja määrä. Eli tiedetään, että niin paljon akuuttihoidossa ei tarvita paikkoja, mitä tällä hetkellä on. Ja tässä nyt näissä skenaarioissa tosiaan esitetään, että tiivistetään tätä verkostoa ja silloin saadaan nämä osastot ihan aidosti tämmöiseksi akuuttiosastoiksi, jossa hoidetaan tämmöisiä akuuttia sairastumista. Mennäänpä sitten siihen Salla-tietouteen. Haluaako Annukka käydä Salla-tietoa? Etkö halua? No niin, eli vuoden 2023 lopussa kunnassa oli 3228 asukasta. No siellä oli tuossa äskeisissä tuo ikäryhmän ennuste, ei käy sitä. Ja sosiaali- ja terveydenhuollon palvelutarvekerroin oli 1,78, eli se oli siellä toiseksi korkein. Väestön sairastavuutta kuvaava sairastavuusindeksi vuonna 2021 oli 116,9, Lapissa se oli 110,7 ja koko maassa noin 100, eli selvästi korkeampi oli sairastavuusindeksi. Perusterveydenhuollon avasairaanhoidon lääkärin kiireettömän käynnin odotusaika yli 7 päivän hoidon tarpeen arvioinnista oli 60%, toteutuneista käynnistä lokakuussa 2023 ja Lapin hyvinvointialueella luku oli 42,3% ja koko maassa 47,5%. Vähän korkeampi, eli tehostamista siellä puolella tarvitaan. Vuonna 2022 kotona asui 88,7% 75 vuotta täyttäneistä. Lapissa vastaava luku oli 16,9% ja koko maassa 14,8%. Anteeksi, hyppäsin jo väärällä. Joo, katsoo välillä. Vastaava luku Lapissa oli 91,9 ja koko maassa 93. Vuonna 2022 säännöllistä kotihoitoa sai 25,8% 75 vuotta täyttäneistä ja Lapissa vastaava luku 16,9. Ja 75 vuotta täyttäneistä omaishoidettavia oli 11,3 ja tuo vertailuluku Lapissa 7,5. Vuonna 2022 mielenterveysperusteisesti sairauspäivärahaa sai 47 henkilöä 1025-64-vuotiaista kohden ja keskimäärin Lapissa 37 ja koko maassa 31. Koulutuksen ulkopuolelle jääneitä 17-24-vuotiaita oli 4,4% vastaavan ikäisistä ja Lapissa luku oli 8,0% ja koko maassa 8,3%, eli täällä oli selvästi vähemmän. Kodin ulkopuolelle sijoitettuja 0-17-vuotiaita 3,3% ja tuo vertailuluku Lapissa 1,8%. Siinä oli tämmöisiä tilastotietoja sitten Sallasta. Mutta tässä oli tämä meidän esityksemme. Kiitos. Mä voisin sanoa noista ikääntyneiden palveluista vielä, että se mikä Sallan kohdalla on suunniteltu tulevan muuttumaan, mikäli päätöksiä tehdään, niin on se, että kun palvelurakennetta kevennetään, niin se tarkoittaa ympärivuorokautisen palveluasumisen paikkojen vähentämistä
Ja siinä on olemassa laskennallisia lukuja ja Sallan kohdalla se on 16 paikkaa se laskennallinen vähennystarve. Eli kuulostaa isolta. Niin kuin tiedätte, meillä on 2 yksityistä ympärivuorokautisen palveluasumisen yksikköä täällä paikkakunnalla. Niin käytännössä tarkoittaa melkein niin kuin toisen toiminnan luonteen muuttamista. Se, millä tavoin näitä toteutetaan sitten eri paikkakunnilla, mikäli semmoisiin ratkaisuihin päädytään, niin on se, että ympärivuorokautista palveluasumista muutetaan yhteisölliseksi asumiseksi, jolloin asukas asuu yhteisöllisesti, saa yhteisöllistä toimintaa, eli viriketoimintaa, ja ne palvelut tuotetaan tukipalveluina ja kotihoidon palveluina. Siinä on erona se, että siinä ei ole yöhoitoa. Ja toinen asia, mikä muuttuu sillä lailla, että kotihoitoon lisätään niitä etäkotihoivan käyntejä. Ja nyt kun te olette lukenut lehdestä, niin siellä on niitä hurjia lukuja, eli 10% ja vuonna 2026, että kotihoidon käynneistä 30% tavoitellaan, että toteutettaisiin etäkotihoivana. Ja nyt täytyy sitten muistaa, että nyt ei puhuta asiakkaasta, eli asiakkaasta 30% ei hoideta etänä, vaan se tarkoittaa sitä, että jos asiakkaalla on vaikka 3 kotihoidon käyntiä, niin siellä edelleen hoitaja käy aamulla ja illalla. Ja esimerkiksi se päiväkäynti, jolloin hoitaja kävisi tarkistamassa, että se ikääntynyt on muistanut ottaa sen lääkkeensä, niin se toteutetaan etänä, joko semmoisilla etäkotihoivan laitteilla tai ihan puhelimella soittamalla. Se puhelimella soittaminenkin on sitä etäkotihoivaa. Niin nämä on tavallaan nyt ne ikääntyneiden palveluihin ne suurimmat muutokset tässä Sallassa, mitä suunnitellaan ja josta ei ole vielä päätöksiä. Ja sitten tuossa palatakseni vielä tuohon vuodeosastohoitoon, niin sekä tuossa skenaario 2. että 3. esitetään, että Sallasta akuuttivuodeosastohoito loppuisi ja ne akuuttipotilaat joko hoidettaisiin Kemijärvellä, joka on läheisin sitten osastoista, tai sitten esimerkiksi kotisairaalan turvin. Eli suunnitelmissa on, että tämmöisiä lupapaikkoja olisi myös silloin, jos siellä kotona pelkästään ei selviä kotisairaalan turvin. Mutta aika moni sitten esimerkiksi saattaa olla, että tarvitsee vaikka suonen sisäistä antibioottihoitoa ja kotisairaala hoitaa. Ihan niin kuin tällä hetkelläkin teillä on ollut toimiva kotisairaala, niin sen toimintaa edelleen tehostettaisiin. Ja siihen kylkeen tulisi sitten tämmöisiä lupapaikkoja, jolloin olisi se hoiva tarjolla myös siinä matkassa, kun kotisairaala hoitaa. Eli ihan ei ole suunnitelmassa, että täysin tämmöiset paikat häviäisi täältä. Mutta sitten jos on selkeä tämmöisiä osastojaksoja jonkun sydämen vajaatoiminnan vuoksi tai vastaavaa, niin semmoiset jaksot hoidettaisiin. Ja ne akuuttijaksot pääsääntöisesti ovat tämmöistä luokkaa 3-5 vuorokauteen tai 7 vuorokauteen. Ja silloin kun tämmöinen akuuttiosasto on semmoinen tehokkaasti toimiva, niin se tarkoittaa sitä, että siellä hoidetaan jatkuvasti semmoista ja on totuttu hoitamaan niin aktiivisesti ja lääkäri on mahdollisimman paljon siellä myös niin paikan päällä. Ne on kooltaan vähän isompia ja siellä tulee paljon sitä toistoa ja kun ne yksiköt on isompia, niin ne monesti on myös niin lääketieteellisesti sillä tehokkaampia hoitamaan ja saadaan sitä kokemusta monenlaisista eri asioista. En sitä sano, etteikö näissä pienissä osastoissa olisi saatu hyvää hoitoa, varmasti on saatu. Mutta nyt tilanne on tämä ja me ollaan menossa uuteen vaiheeseen, jos valtuusto näin päättää. Tämmöiset esitykset on menossa eteenpäin. Kiitoksia näistä esittelyistä. Siinä tuli aika kattava tietopaketti ja siinä varmaan on vähän syytä sulatella
Meillä Lapin maakunnassa on erityispiirteitä, mitä muissa maakunnissa ei ole, ja yksi on tuo pitkät välimatkat, ja miettimään sitä, kun tuossa tuli esille, että tuo kotona asuminen on meillä vähäisempää, että onko siihen yksi syy se, että kun asutaan tuolla sivukylillä ja ei ole lähellä palveluita eikä naapureita, niin sitten sillä kotonakaan ei niin pitkään ole pystytty asumaan, mutta tämä oli niin semmoinen, mikä minua jäi askarruttamaan. Minä en puhu tämän pitempään, vaan minä ollaan nyt jakamaan puheenvuoroja, niin saadaan keskustelua aikaiseksi. Ja kun pyydätte puheenvuoron, niin minä tuon tämän mikin sitten teille, niin saadaan se sitten tuonne striimauksen päähänkin ääni kuuluvaa. Ja siellä on Maija pyytänyt jo monta kertaa, niin minäpä kiikutan tämän nopeasti tänne. Joo, eli minä olen Maija Ahola ja olen täällä Sallassa kuntapäättäjänä. Ensimmäiseksi haluaisin sanoa, että jos te tiivistäisitte seuraavan kerran tämän tilastotiedon. Tunti puhutaan tilastoista. Mitä me niillä tilastoilla teemme? Käytännön asioista haluamme keskustella täällä, eikä mitään tilastotietoa. Niin se on. Ja sitten kun Annukka sanoi sitä, että niin lyhennettäisiin työntekijöiden työaikoja ja muita. Mitä ne työntekijät tekee sitten, jos ne 3 päivän ottaa vastaan asiakkaita? Ei. Onko se sitä paperinpyörittelyä sitten näillä työntekijöillä se loppuaika, joka on niin tässä suorittavassa työssä, mistä pyritään supistamaan kanssa, niin sen haluaisin tietää, että mihin se sijoitetaan sitten se niiden työntekijöiden loppuaika. Kiitoksia. Kiitos Maijalle suorasta kysymyksestä ja tehdään sillä tavalla nyt muutamia kysymyksiä tähän niin kerralla, niin jos kirjaatte ylös, niin saadaan tämmöistä jouhevasti eteenpäin. Ja sen verran kommentoi, että noita tilastoja, niin itse olen ajatellut aina niin, että kun tutkii tilastoja, niin että silloin kun tietää, että mitä siellä on siellä taustalla, niin voi sitten mahdollisesti löytää oikeat lääkkeet, mutta ei siitä sen enempää. Pertti oli Joo, kiitos. Joo, Pertti Jaska täältä Sallasta ja myös kunnanvaltuutettu täällä ja päättäjänä. Itse olen seurannut tätä sote-soppaa, mitä tätä on keitetty, ja lähtisin niinkin isoista asioista, kun ennen kuin on jyvitetty hyvinvointialueelle näitä säästöjä, näiden isojen poliittisten päättäjien olisi pitänyt ottaa neula ja lanka ja Suomen kartta, kuntakartta ja piirtää ympyrää, montako kuntaa 5 sentin tai 10 sentin narun sisälle sopii ja katsoa montako kuntaa siellä on ja sijoittaa se sama kuntamäärä tänne harvaan-asutulle seudulle, missä on Lapissa on suurimmat kunnat. Niin jos jossakin olisi niitä isoja säästöjä, niin siellä niitä olisi. Siellä on muutaman 10 kilometrin sisällä saatetaan mennä 10 kunnan läpi. Ja jokaisessa on oma hallintonsa. Siellä on se iso säästö siellä, mutta nämä on sitten niiden isojen poliitikkojen päätettävissä olevia asioita. Mutta sitten tuo Annukan esitelmään, kun sä kerrot niistä, että mikä säilyy täällä Sallassa. Minusta sieltä jäi laboratorio ja röntgeni jäi pois. Eli minä ymmärsin tuosta esitelmästä, että nämä olisi lähdössä pois Sallasta. Näitä ei kuitenkaan mainittu. Ja jos lääkäriin mennään, niin ensin käydään vastaan tuolla Paulan tykönä ja Paula määrää joko röntgeniin tai laboratorio, että nuot siitä jäi pois. Voitteko tätä asiaa selventää? Ja yksi kohta vielä, siinä tuli ne 3 skenaariota. Eli oli se nykyinen verkosto, sitten se hieman karsittu verkosto ja sitten se eniten karsittu. No meillähän on sallalaisilla kaikista viisain mennä tähän 3 suoraan, koska meidän palvelut joka tapauksessa näyttäisi tuon kartan mukaan, että ne siirtyy Kemijärvelle. Niin meillä olisi kaikista edullisin tämä 3 vaihtoehto. Kiitos. Päivää. Eli mä oon Eeva-Liisa-Maria, mä oon käypäläisenä täällä Sallassa ollut nyt 2 kuukautta. Mä oon tämmönen ennaltaehkäisevän työn, voisiko sanoa pioneeri tuolla Pohjanmaalla. Ja mä oon aina siis hoitanut ihmisiä, terapoinut, ollut niiden lähellä ja nähnyt sen, että mitä ihminen tarvii, olipa se minkä ikäinen hyvänsä. Eli me tarvitaan toisiamme, me ei tarvita sitä digitaalia. Me tarvitaan sitä ihmistä, joka tulee ja kysyy, että miten sä voit. Ja nyt kun mä kuuntelin teitä, ja mä ajattelin 100 miljoonaa, niin että montako nollaa on 100 miljoonassa? Kuka osaa sanoa? Ja kaikkien niiden nollien takana on euroja.
Ja sitten me kuuntelin, että ei ole henkilökuntaa, otetaan harjoittelijoita tekemään. Onko harjoittelija vastuullinen hoitaja? Onko hänellä kykyä, taitoa vai mitä hänellä on? Niin yritättekö tässä, tiedättekö, siis semmoista, että me mietin teitä, jotka teette työtä siellä. Mulla on paljon tuolla Pohjanmaalla ihmisiä, jotka on töissä hyvinvointialueella. Ne on uupuneita, ne on väsyneitä. He sanoo, että ei riitä aika, ei riitä ponsi ja kukaan ei tiedä, mihin tämä johtaa. Siis tämä on minusta järkyttävää. Mie en ymmärrä sitä. Ja sitten se, että kun tätä digitaalia tarjotaan meille, niin minä näin semmoisen uutispätkän, että Rovaniemelle suunnitellaan semmoista, siellä joku lähihoitaja koitti raakkua sinne jonkun vanhuksen kotiin, että haloo, oleko siellä hengissä siellä? Niin tähänkö se menee? Silläkö te varmistatte sitten ne asiat? Kun että sinne ei ole käsiä, sinne ei ole menijöitä, kun rahaa ei ole. Ja yksi asia, joka minua eniten tiettäkö korpia, kun minä näen sen, että miten jumalaton määrä on johtajia. Ja kuinka paljon niitä... Hyvä, kiitos. Koska minä katsoin sitä, siis oikeasti, siis johtaja, päällikköjohtaja, ja palkat on liki 20 000 per kuukausi. Nyt sieltä on hyvinvointialueelta lähdössä niitä johtajia, kun on huomannut, että homma ei toimi. Ja niille maksetaan Jumalan tähden satoja tuhansia erorahoja. Niin eikö niillä satoilla tuhansilla voitaisiin hoitaa niitä vanhuksia, jotka tänä päivänä kuolee sinne mökkeihin, kun ne ei pääse. Ja kaikista järkyttävintä on se, kuinka huonosti meidän lapset ja nuoret voi, kun ne rupeaa tappamaan toisiaan. Ja tämä kaikki on meidän syytä. Meidän eduskunta, meidän poliitikot ja virkamiehet. Missä te olette? Mitä te teette? Pyöritätte papereita ja kulutatte rahaa ja annatte ihmisten kuolla. Mua kukaan hävettää olla suomalainen tällä hetkellä. Tämä on aivan järkyttävää. Kiitos. Joo, minä olen Helge Niva ja olen tuossa asiakkuus- ja osallisuuslautakunnan jäseninä. Ilmeisesti ainoana tältä Sallasta. Itä-Lapista taitaa olla pari muutakin. Joo, tämä oli hyvä puheenvuoro. Kaikki nämä ja myös virkamiehet esittivät virkamiesten näkökulmasta asioita, niin kuin pitääkin tietysti. Ongelma meillä on se, että nyt pitää säästää 100 miljoonaa 3 vuoden aikana. Ja se merkitsee tietysti sitä, että joitakin pitää lakkauttaa. Täällä sanotaan, että vuodeosastoja lakkautetaan. Kolarissa se on jo lakkautettu. Ja meidän lautakunta pari viikkoa sitten piti kokouksen tähän ja antoi lausunnon tähän sopeuttamisohjelmaan ja palvelujärjestelmään ja ollaan suunnittelemassa. Se oli hyvin kriittinen. Ja lähtökohta on tietysti se, että kun nimi on asiakkuus- ja osallisuuslautakunta, niin meidän tehtävä on nähdä asia palveluiden käyttäjien, vanhusten, asukkaiden näkökulmasta. Ja tähän voin yhtyä, mitä täällä sanottiin, että silloin kun leikataan, niin sitä voidaan leikata tietysti monella eri tavalla. Eikä ole olemassa mitään valtiota, joka antaa rahaa, vaan on valtioneuvosto. Ja valtioneuvosto, nykyinen hallitus, on tietysti nämä leikkaukset tehnyt, ja ne pitää tehdä. Mutta minä en koskaan hyväksy sitä, enkä ole hyväksynyt aikaisemminkaan, että Suomi on kaikkein heikoin valtio Pohjoismaista ja Euroopan unionin keskitason alapuolella silloin, kun bruttokansantuotteesta, eli siitä kokonaistuotannosta, käytetään rahaa sosiaali- ja terveyspalveluihin kaikkein vähiten, Pohjoismaista kaikkein vähiten. Ja siihen kun lisätään sitten se, että samanaikaisesti tämä valtiollinen sektori, hyvinvointialueet yrittää järjestää näitä, niin kuin täällä virkamies
tai virkahenkilö totesi, niin yksityiselle sektorille annetaan 500 miljoonaa rahaa näiden hoitamiseen. Ja tämä oli se meidän lähtökohta, ja se on minulla tässä, minä voisin näyttää niille, jotka haluaa, mutta se täytyy muistaa, että hoitohenkilöstö toimii hyvin raskaassa tehtävässä, ja kun kysyin eräältä hoitohenkilöltä, että mitä mieltä hän on näistä, kun olin kertonut hänelle näitä suunnitelmia, niin hän sanoi kansanomaisesti, että tämä on niin kuin puuhun mentäisiin perse edellä. Siis perse edellä mennään silloin, kun aluevaltuusto on hyväksynyt tällaisen päätöksen, jota aluehallitus on esittänyt. Eli ne korkeat virkahenkilöt tai palkalla katsoen. Ja nyt sitten meille tullaan ja kerrotaan ja yritetään vaikuttaa siihen, että ne kansalaiset hyväksyisivät tällaisen menon. Vuodeosasto lakkautetaan täältä, siirretään Kemijärvelle, niin ajatelkaa niitä lähimmäisiä, sitä henkilöä, joka joutuu muuttamaan sinne. Niin ei tarvitse olla lääkäri, jos sanoo, että kyllä hänen fyysinen ja psyykkinen olotila heikkenee varmasti ja nopeuttaa sitä lopullista lähtöä tästä maanpäällisestä helvetistä. Minä olen ehdottomasti sitä mieltä, että silloin kun asiakkaita, asukkaita, palvelunkäyttäjiä kuunnellaan, niin silloin se viesti mennä sinne ylöspäin. Aluevaltuusto hyväksyi tämän sopeuttamissuunnitelman ja siellä yksi henkilö niin aluevaltuustosta oli sitä vastaan. Ja hän on tehnyt hallintovalituksen, koska nämä arvioinnit siitä, miten muutokset vaikuttavat tavallisen ihmisen elämään, niitä ei ole tehty ollenkaan. Ja me näemme sitten, mitä hallintovalitus merkitsee käytännössä, mutta joka tapauksessa on niin, että tämän strategian jatkoa tulee seuraavina vuosina lisääntymään, ja me aina joudutaan siihen tilanteeseen, että taas supistetaan. Ja se supistaminen tarkoittaa nimenomaan sitä, että hoitohenkilöstöä laitetaan entistä tiukemmalle. Meillä on Sallassakin hoitohenkilöstöä aivan riittävästi. Ei tarvitsisi tuoda ulkomailta, mutta se johtuu siitä, että meillä on erittäin huono palkka verrattuna esimerkiksi Ruotsiin ja Norjaan. Ja tiedän, kun olen Länsi-Rajalta kotoisin, niin kaikki ne sukulaiset, jotka minulla on Pellon ja Tornionjokilaakson alueella, niin ne käyvät Suomen puolelta Ruotsissa töissä tai Norjassa Tromssassa. Ja se palkka on se, joka tekee sen, että hoitohenkilöstöä ei ole riittävästi. Ja vielä kun työttömyysturvaa heikennetään, niin se on johtanut sitten siihen, että koko päivä työ on ainoa, mihin hoitohenkilöstö voi tarttua, koska 4 tunnin työpäiviä, niin se ei yksinkertaisesti ihminen elä sillä palkalla. Minulla ei ole mitään muuta kuin se, että minä olen vienyt viestiä aina, ja tämä osallisuusasiakkuuslautakunta on se, joka on nimenomaan niin kuin ruohonjuuritason tavallisen ihmisen näkökulma, ja sitä pitäisi kuunnella, mutta näyttää niin, että kun ylimmästä johdosta tehdään joku päätös, oli se sitten valtioneuvosto tai sitten Lapin hyvinvointialueen johtajat, niin oma reviiri kyllä säilytetään, mutta sitten se 100 miljoonaa revitään sieltä, missä on jo muutenkin hyvin tiukkaa. Kiitoksia. Joo.
No niin, eli Maijan kysymykseen siitä aukioloajoista, niin tässä varmasti, että terveyspalveluihin ei ole Sallan kohdalla tulossa aukioloihin muutoksia. Onko perheiden ja työikäisten palveluihin, onko vammaispalveluihin, ketä meillä muita oli? Siitä aukioloajoista. Niistä aukioloajoista sen verran, sillä jos jotakin mainittiin, niin meillä on tämmöistä päivystysverkostoa eri alueilla. Ja niihin aukioloaikoihin on tulossa muutoksia, mutta se ei kosketa millään tavalla Sallaa. Ja ne on sen takia tulossa niin muutokset, että niiden käyttö on aika lähellä nollaa. Sitten siihen Labra ja Röntgeniin, niin ne oli Pertti esimerkkejä, että mitkä on niitä lähipalveluita. Minä en ole luetellut siellä vammaispalveluita, enkä perheiden ja työikäisten palveluita, enkä mielenterveys- ja päihdepalveluita, enkä kuntoutuspalveluita. Eli Labra ja Röntgen on jäämässä Sallaan. Lääkärin vastaanotto ei pyöri ilman niitä, eikö niin Tuula? Taas meni sinun tontille. No sitten oli joku kysymys, kun se oli jatkoa tähän näin, että palvelut siirtyy sinne Kemijärvelle, niin se mitä sinne siirtyy tai on suunniteltu, mikäli päätökset tulee, niin sinne on laskennallisesti varattu se akuutin sairastumisen tarvitsema vuodeosastohoito sallalaisille. Ei muuta. Eikö näin ollut? Sitten kommentoisin sitä, että ihminen on ihmiselle kaikista tärkein, niin kuin me tiedetään. Vuorovaikutuksessa meistä jokainen paranee. Ihminen tarvitsee oikeasti ihmistä, me tiedetään tuon koronan jälkeen, kun ollaan oltu eristyksissä, että hulluksia sitä tulee, jos ei oikeasti näe ihmisiä. Mutta nyt kun meillä on oikeasti se tilanne, että meillä on henkilöstöä eläköitymässä 10 vuoden aikana melkein 40%, me ei millään saada hoitajia. Meillä on tässä talouden sopeuttamisohjelmassa mukana tehtävärakenteen tarkastelu, joka tarkoittaa sitä, että me ollaan kohta siinä tilanteessa tai voimme olla siinä tilanteessa, että ympärivuorokautisessa hoivayksikössä niin vuorossa on yksi koulutettu hoitaja, koska meillä ei ole muuta. Meidän on keksittävä uusia tapoja, koska me halutaan, että me joka ikisellä paikkakunnalla, ihan sieltä syrjästäkin, saadaan niille ihmisille niitä palveluita, ettei kukaan jää heitteelle. Ja minusta se on meidän yhteinen tahtotila. Se on ollut tahtotila jo silloin, kun mä oon ollut tässä Sallan kunnassa sote-johtajana, ja se sama tahtotila jatkuu, ja se ihan varmasti kulkee läpi tämän meidän Lapin hyvinvointialueen johdon. Eli tahtotila on se, me yritetään keksiä niitä keinoja, sen takia me ollaan täällä kuulemassa ihmisten ajatuksia niistä keinoista, mitä me on keksitty. Nyt on aikaa antaa sitä palautetta. Jos joku keksii parempia keinoja, millä me tämä yhtälö hoidetaan, näillä rahoilla, jotka meillä on, näillä hoitajilla, jotka meillä on, että me saadaan ne palvelut tuotettua, niin me otetaan kaikki ne ideat vastaan. Sen takia niitä kerätään, koska me ei olla Jumalasta seuraavia, eikä me tietä yhtään sen paremmin kuin kukaan muukaan. Joka ikinen ihminen voi siellä keksiä itse niitä keinoja, miten tämä homma handlataan niin, että kukaan ei jää kyytistä. Siellä ei jää se nuori, ei tule pahoinvointia, siellä ei jää se ikääntynyt, siellä ei jää se päihdeasiakas, siellä ei jää se mielenterveysasiakas, siellä ei jää se vammaisasiakas. Mä voisin vielä jatkaa ennen kuin sanot, niin se, että kun kommentoit niistä harjoittelijoista, niin harjoittelijat ja opiskelijat on meille todella tärkeitä. Kun ne tulee sinne yksiköihin harjoittelemaan sitä työtä, ne tarvii sen harjoittelun. Jos me ei anneta niitä harjoittelupaikkoja heille, niin ei he koskaan hakeudu meille töihin. Kun ne tulee sinne harjoittelemaan, me tarvitaan niitä lääketieteen kandidaatteja sinne. Me otetaan joka yksikköön niitä. Ne tulee sinne ja ne viihtyy ja haluaa tulla jatkossakin sinne töihin. Että ne on meille oikea voimavara, että he tulevat sinne ja tulevat, että otetaan aidosti vastaan ja niitä ohjataan siihen työhön. Ei me muuten saa niitä ammattilaisia. Kiitos. Edelliseltä kysymyskierrokselta oli vielä yksi kysymys, tai siis mä en nyt oikeasti saanut Helke kiinni, että kysyitkö jotain, mutta haluan korjata. Hyvä. Yes. No niin, mutta yhden asian haluan siihen sanoa, eli kun puhuit sitä, että vaikutusten arviointia ei ole tehty, niin tällä hetkellä tilanne on se, että hullupäisenä olemme sitä valmistelleet ja valmistelemme edelleen ensi viikolla. Sitä ei ole ehditty esittää kenellekään, koska on
oikeasti niin paljon työtä keksiä keinoja tähän talouden sopeuttamisohjelmaan. On niin paljon työtä siinä, että meillä menee ne YT-neuvottelut siellä samalla. Sitten meillä on palveluiden järjestämisen ohjelma, joka on tämän sopeuttamisohjelman kanssa. Me tehdään koko ajan joka tasolla töitä ja sen jälkeen, kun on keksitty niitä keinoja ja mietitty niitä ja tehty skenaarioita, niin sen jälkeen vasta voidaan arvioida niitä vaikutuksia. Ei me voi arvioida vaikutuksia, jos meillä ei ole niitä mahdollisia muutoksia tiedossa. Kyllä. Niin kyllä se vain niin on sillä lailla, että vaikuttavuusarvioiden lakisääteisiin tehtäviin, niin se perustuu nimenomaan siihen, että se tehdään ennakkoon. Ja siihen on olemassa kriteerit ja mittarit. Sitä ei ole tehty. Tämä on se pylly edellä minä puhun. No niin, minäpä jaan täältä nyt puheenvuoroja ja sovitaan niin, että käytetään ne sitten vähän mikkiin, niin ne kuuluu tuonne striimaukseen. Ja tässä on nyt muutamia, niin Kiitos. Sellainen asia vielä, että kun te olette töissä siellä, ja täällä on aikamoinen kavalkaadi, teitä virkanaisia ja miehiä tai muutama mies, niin nielettekö te kritiikittä sen, mitä teille syötetään ylhäältä? Onko teillä kanavaa esittää sitä käytännön tietoa, miten täällä ihmiset elää? Kuullaanko teidän mielipiteitä vai turvaatteko te sen oman paikan, oman palakan sillä, että te sanotte niille isokenkäsille, että joo, me koetamme nyt saada sen 100 miljoonaa täällä kokkon, että te säilytätte sen oman työpaikan. Välitättekö te oikeasti siitä, mitä täällä ihmiset kokee? Onko teillä kanavaa kritisoida ja teettekö te omia suunnitelmia sen suhteen, että te aina vain sanoisitte, että joo, me hoidetaan tämä homma. Ja musta tässä on selvä ristiriita. Siis tässä on 2 porrasta, on ihmiset, jotka yrittää selvitä, elää, huolehtia. Meitä on paljon esimerkiksi ikäihmisiä, jotka on tosi paljon huonossa jamassa tällä hetkellä. Jos ei omaiset niitä yrittäisi hoitaa. Niin mä kyllä heitän nyt palloa myös teidän suuntaan, että mikä teidän virkavelvollisuus ja vastuu on nyt tässä murroksessa, jossa me ollaan. Ja miten kauan te meinaatte jaksaa? Kuinka kauan teillä riittää kanttia olla luovia, idearikkaita, antaa oikeanlaista informaatiota niin meille tänne kuin myös niille asiakkaille, jotka voi huonosti. Että ei tämä ole yksistään se, että me täällä podemme, vaan me tiedetään tasan tarkkaan, että myös te podette. Jos ette te nyt pode, niin te podette siinä vaiheessa, kun sitä 100 miljoonaa ei saa kokko. Niin, siis minä olen Nietulan Marika ja minulla nyt ei ole mitään mielenkiintoista puheenvuoroa tähän, mutta ihan pari kysymystä vaan. Ettäkö jos Kemijärvelle siirretään vain ja ainoastaan nämä akuutit tapaukset ja tämmöiset, niin mihin ihmeeseen ne pannaan Sallassa nämä paikanottajat, jotka ei enää pärjää, ei kotona, ei kotihoidon turvi, vaikka sitä kuinka paljon laitettaisiin, että ne on ennen ollut osastolla, niin mihin nämä laitetaan? Ja pannaanko me ovi lukkoon ja toivotaan, että siellä pärjää? Ja sitten nyt mieleen tuli esimerkiksi nämä saattohoitopotilaat jossakin Naruskan perällä, että mitäs niille tehdäänkö ennen tämä osasto on ollut heille se tukiosasto, jonne ne on voinut siirtyä. Ja onko se nyt, että menet Kemijärvelle ja toivotaan, että tämä sinun omainen pääsee mukana. Tai sinne Attendo Hopeaharjuun, jossa muistisairaat pyörii siellä sinun huoneessa parhaassa tapauksessa repii niitä letkuja ja kaikkia, mitä sinussa nyt ikinä onkaan. Että tämmöisiä nyt tuli mieleen. Joo, puhutaan tästä digiajasta ja digihommasta ja muusta, että digiä, niin eihän täällä kuulu, niin joka syrjäkylässä ei ole toimivia yhteyksiäkään. Niin soitapa sieltä sitten niitä digipalveluja. Että tämmöistä asiaa. Mulla on omakohtaista kokemusta siitä hommasta. 5 kertaa kävin Rovaniemellä Lonkkanin kanssa. Ja hätäpuhelukaan ei mennyt edes läpi. Niin digipalveluja, että varmaan olisin saanut kuolla siellä. Joo, mä ottaisin kantaa siihen työvoimapulaan.
Nyt ensimmäinen pitäisi ratkaista semmoinen ongelma, että miten alalta pakenevat saa takaisin töihin. Siellä on valmiiksi koulutettuja ihmisiä, ne puhuu suomia, ne on vain jostakin syystä vaihtaneet alaa ja näitä pitää ruveta selvittämään, että onko se joku rakenteellinen ongelma vai mikä siellä on. Varmaan jos mikä terhikki vai mikä se on se joku järjestelmä, missä hoitajat on niin rekisteröity ja sieltähän saadaan varmasti tilastoa, kuinka paljon on siirtynyt muulle alalle ja ruveta näitä houkuttelemaan sitten takaisin töihin. Mutta se voi olla aika työläs paikka kyllä, mutta että sillä saataisiin kyllä varmaan sitä työvoimapulaa niin helpotettua. Kiitos. Kiitos. Siinä tuli ihan konkreettinen esityskin ja nyt sitten vastaukset. No niin, kiitos. Nyt en ihan tarkkaan muista sitä teidän kysymystä sieltä, mutta tuossa semmoinen, mikä mieleen jäi tuosta puheenvuorosta, että pidetäänkö me virkamiehet ja naiset kiinni niistä omista paikoista, pedataanko me vaan täällä sitä omaa asemaa, niin voin sanoa, että ei. Me ollaan ihan kaikki tässä samassa ja yhteisessä veneessä. Ihan jos käytännön konkreettinen esimerkki. Meillä on tälläkin hetkellä menossa koko Labhan tasoiset yhteistoimintaneuvottelut, ja se koskee kaikkia meidän työntekijöitä ja viranhaltijoita. Ja siellä ihan oikeasti arvioidaan ihan kokonaisuutena sitten tätä, mikä se taloudellisetkin raamit meillä siellä on, mitä se tarkoittaa. Ja meillä aivan varmasti tullaan, kun mietitään niitä kohteita, missä sitä on, ei pelkästään sitä ehkäpä säästötarvetta, vaan sitä toiminnan järkevöittämistä, niin varmasti tämmöiset niin kuin hallinnon tehtävätkin on siellä tarkastelussa ja erityistarkastelussa varsinkin. Että kyllä kaikki niin kuin tunnistaa ja se on hyvin tiedossa, että hoitohenkilöstö, lääkärit, se tukipalveluhenkilöstö, niin siellä on erilaisia tilanteita ja toisessa on vielä tiukempaa henkilöstöstä kuin toisesta. Mutta tietenkin jos mietitään, että tämänkin kokoinen työnantaja ollaan, niin ei ne hallintotehtävät tai johtotehtävät, esihenkilötehtävätkään siellä niin kuin itseään hoida. Että kyllä ihan varmasti halutaan esimerkiksi tämmöinen vahva tukipalveluyksikkö, johon itse kuulun, niin jatkossakin, että meillä on esimerkiksi siellä osaavaa henkilöstöä, koska se taas vapauttaa sitten meidän siellä substanssialan osaajia tekemästä heidän omaa perustyötä. Eli jonkun on nekin työt tehtävä. Ja varmastikin tullaan sitten tarkastelemaan, niin kuin sanoin, niin meidän koko organisaation rakennetta jatkossa myös. Joo, eli oli kysymyksiä näistä, että mihin paikan odottajat ja mihin saattohoitopotilaat ja mihin tulee kotisairaalan lupapaikka. Tästähän oli kyse. Ja eli niillä paikkakunnilla, missä sitten tulee semmoisia päätöksiä, että se vuodeosasto sieltä paikkakunnalta loppuu, niin niillä paikkakunnilla joko aloitetaan kotisairaalatoimintaa tai sitten sitä vahvistetaan ja tehostetaan sitä voimassa olevaa kotisairaalatoimintaa. Sallan kohdallahan on se tilanne, että täällä on monta vuotta toiminut kotisairaala todella hyvin ja toivon todellakin, että jatkossakin toimii. Sitä on edelleen tarkoitus niin kuin vahvistaa siinä kohtaa, jos tulee päätöksiä siitä, että vuodeosasto lakkaa. Ja meillä käytännössä suunnitelmissa on siten, että ympärivuorokautisen palvelutuotannon oman tuotannon yksiköihin tulisi kotisairaalan lupapaikat. Sallan kohdalla meillä ei ole oman tuotannon ympärivuorokautista palveluasumista ikääntyneille. Ja ennen kuin meillä on päätöksiä siitä, että mikä tulee olemaan tämä paikkamäärän vähennys tai muutos siihen yhteisölliseen asumiseen, niin me ei voi palvelutuottajien kanssa käydä keskusteluja. Ja nämä tulee tarkentumaan sen mukaan, ne suunnitelmat. Ja ihan varmasti meillä on ne paikat tiedossa, kun tämä ei ole pelkästään niin kuin Sallan asia, vaan tämä on nyt ihan koko Lapin hyvinvointialueen asia.
Ja se on myös niillä paikkakunnilla, mistä ne vuodeosastot säilyy, niin se on siellä sama asia, koska nekin on tarkoitus keskittää siihen akuuttihoitoon. Eli paikanjonottajat, kotisairaalan lupapaikkalaiset, eli silloin kun saattohoitoon tarvitaan sitä lupapaikkaa, tai sitä lupapaikkaa voidaan tarvita silloin, jos on vaikka ikääntynyt, joka muuten pärjää siellä kotona, saa sen keuhkokuumeen, tarvii sitä suonen sisäistä antibioottia siihen keuhkokuumeeseen, mutta se keuhkokuume vie hänet niin vetelään kuntoon, että hän ei pysty huolehtimaan omasta ruuasta tai hygieniastaan, ja silloin hän tarvitsee sitä hoivaa. Niin ajatus on se, että hän menee silloin sinne meidän hoivapaikkaan, jossa se henkilökunta antaa hänelle sen hoivan, ja kotisairaala käy antamassa sitten sen sairaanhoidon, eli ne suonen sisäiset antibiootit. Sitten niistä digipalveluista, niin täytyy muistaa nyt digipalveluista se, että ensinnäkin asiakkaan täytyy sitä haluta. Sen täytyy osata käyttää sitä, niin laitteita, kun ymmärtää, että miten ne toimii. Ja se minun lempilapsi. Pitää olla kenttää. Pitää olla kenttää. Eli eihän me nyt niin pöliä olla, että me laitetaan kalliita digilaitteita semmoiseen paikkaan, missä ei ole kenttää. Siihen tarvitaan paikallistuntemusta. Mutta siinä täytyy tietyt ehdot. Se ei sovi kaikille. Ja sitten voi olla, että ei halua. Vaikka osaisi ja olisi välineitä, niin ei halua. Niin ei silloin. Sitten tullaan käymään. Noista digipalveluista vielä, niin meidän pitää muistaa, että meillä on se väestönosa, joka haluaa ehdottomasti myös käyttää niitä. Että nuoret haluaa ja ne vaatii niitä. He ei halua lähteä live-asioimaan monestikaan, vaan he haluaa ottaa yhteyttä etänä ja pyytää palvelutarpeen arvioita ja hoidon tarpeen arvioita ja näin edelleen. He on sitä digisukupolvea, että meillä pitää olla monenlaisia kanavia. Tuosta vielä näistä paikka-odotteista, niin tuossa Annukka kun puhui, meillä on myös monesti meidän akuuttiosastoilla ollut näitä sosiaalisiin syin olevia, että on tätä pärjäämättömyyttä ja sitten jos esimerkiksi omaishoitaja sairastuu äkillisesti, niin se omaishoidettava tarvii sen akuutin paikan, mutta hän ei tarvitse silloin sairaanhoidollista hoitoa, vaan se hoito on sitä hoivahoitoa ja meillä täytyy olla niitä paikkoja ja niitä kyllä oikeasti järjestellään. Että koko ajan me tehdään tätä työtä, että me saadaan joka paikkakunnalle tällaisia paikkoja, että ne on oikeassa paikassa silloin ne ihmiset. Ei ne tarvitse sitä sairaanhoitoa ja lääkärihoitoa silloin, ne tarvitsee vaan sitä hoivahoitoa. Että ihmiset hoidettaisiin oikeassa paikkaa. Kiitoksia. Nyt oli sitten vielä ne alalta paineet, pitäisi houkutella takaisin, niin siihen lääkkeet. No se olikin se varmaan todella helppo kysymys tähän vaiheeseen. Joo. Varmaan tuossa kun aikaisemmin taisi olla Helken puheenvuorossa, nostit muun muassa ne kilpailukykyiset palkat siellä yhtenä tekijänä, niin se on semmoinen palaute, mitä monesti saadaan tietenkin, että palkka on se yksi tärkeä asia. Ja aivan varmasti niin kuin tämäkin on semmoinen, mitä kaikilla hyvinvointialueilla tarkastellaan. Mutta täytyy myös muistaa se, että missä tilanteessa me nyt juuri ollaan. Meillä on se 98 miljoonaa siellä, joka pitäisi löytää jo nyt säästöjä. Ja meillä on tälläkin hetkellä tulossa ihan siis tämmöisiä niin kuin lakisääteisiä sopimuskorotuksia. Ei meistä kukaan pysty lupaamaan varmasti millään hyvinvointialueella, että raha on se ratkaisu esimerkiksi tässä asiassa, että nostetaan palkat ja sillä hyvä ja sillä saadaan houkuteltua henkilöstöä. Että ei varmasti niin ei tule tapahtumaan. Se vaatisi kyllä jotakin suurempaa ihmettä, että löytyisi hyvinvointialueelle tämmöinen raha. Mutta sitten täytyy miettiä, että mitä niitä muita tekijöitä on. Jos mietitään niin kuin perinteisesti, minkälaisina tämmöisiä julkisia työnantajia on pidetty, ne on semmoisia olleet luotettavia ja ovat luotettavia. Se on muun muassa yksi syy, minkä takia itse olen hakeutunut tämmöiselle niin sanotulle virkamiesuralle. Koetaan, että se on semmoinen pitkäaikainen, pysyvä työnantaja. Minun mielestä aika vähän niin kuin mainostetaan meidän nuorille ja tuleville työntekijöille
kuitenkin näitä julkisen sektorin niin kuin työpaikkoja tästä näkökulmasta. Se on ihan varmasti totta, että me ei tulla pystymään kilpailemaan yksityisten vaikkapa tämmöisten firmojen kanssa, jotka tarjoaa vaikkapa sosiaalityöntekijälle 5 500 € jostakin tehtävästä, koska ei meillä yksinkertaisesti ole tämmöisiä palkkoja tarjolla. Mutta sitten taas meillä on sellaisia muita etuja, mitä ei vaikka siellä tämmöisillä yksityisillä firmoilla on. Siellä ei ole vaikka palkallisia sairaspoissaolopäiviä tai sanotaanko pitkiä vuosilomia, mitä meillä täällä julkisella puolella on. Tämän tyyppisiä asioita, niin ihan varmasti sitten on niin hyvä ainakin muistutella mieleen. Kiitoksia. Vammaispalveluista terveisiä sen verran näihin ehkä kokonaisuutena edellä mainittuihin teemoihin. Sellaista on näkyvillä. Minä olen ihan siellä käytännön työssä ja tänään viimeksi ihan asiakastapaamisia ja teen sitä palvelutarpeen arviointityöskentelyä johtavana viranhaltijana. Koko itäisellä alueella on vuodeosastolla, jossa jäädään pitkäksi aikaa ja sitten se taas ei näyttänyt tarkoituksenmukaisena. Siellä on ihan selkeästi semmoista, mistä voitaisiin luopua niin vammaispuolella. Löydettäisiin nopeammin niitä ratkaisuja sitten siihen pitkäaikaiseen asumiseen ja siihen kodinomaiseen ympäristöön. Sitten jos ajatellaan omaishoitoa, niin siellä voi olla tilanteita, jossa on totuttu käymään ehkä laitoshoidossa, sitten vapailla, niin se, että tehostetaan sitä perhehoidon osuutta, sijaisomaishoitoa, ja näihin me on ruvettu löytämään hyviä ratkaisuja tässä myöskin, että panostetaan tämmöisiin, mitkä on toisaalta halvempia, mutta sitten myös asiakkaan kannalta ihan tarkoituksenmukaisempia näihin liittyen. No niin, pyydettiin pientä yhteenvetoa kuntoutuspalveluista. Meillähän kuntoutuspalvelut, eli mä vastaan koko hyvinvointialueen kuntoutuksesta, niin me ollaan säästetty sillä tavalla, että me ollaan lisätty henkilökuntaa. Eli me ollaan perustettu vakanssia ja rekrytoituja on onnistuttukin siinä. Me ollaan saatu puheterapeuttia ja toimintaterapeuttia, josta on ollut pulaa koko maassa. Ja myös täällä Sallassa nyt on sellainen suunnitelma, että täällähän on nyt 3 fysioterapeuttia tällä hetkellä. 1 tyhjä fysioterapeutin vakanssi, joka muutetaan toimintaterapeutin vakanssiksi. Eli ostopalveluista päästään omaan toimintaan. Ja toimintaterapeutin on tarkoitus toimia sitten myöskin Pelkosenniemen Savukoski alueella sitten palveluita tuottamassa. Täällä on Sallassa 60% puheterapeutti. Ja meillä on tarkoitus jatkossakin, se on lainavirka Rovaniemeltä, meillä on tarkoitus jatkossakin sitten saada tänne itäiselle alueelle ihan oma puheterapeutin vakanssi, että täällä olisi ostopalvelun sijasta omana toimintana sitten puheterapiaa. Ja sekä Salla, Pelkosenniemi, Savukoski, ehkä vähän tuuraa sitten Kemijärvenkin puheterapeuttien loma-aikana. Ja tämä mahdollinen osaston lakkauttaminen jossain määrin vähentää. Tietysti meillä on fysioterapeutti käynyt sillä osastolla, mutta meillä ei ketään jää työttömäksi, vaan kaikille kyllä riittää töitä siellä kotikuntoutuksessa ja avokuntoutuksessa, missä varmasti tulee sitten taas enemmän kysyntää, kun pyritään siellä kotona pitämään ihmiset hyvässä kunnossa. Kiitos, ja päästetään vielä Merja kertomaan vähän sitä omasta alueesta ja sen jälkeen otetaan kysymyksiä. Siellä on useampia puheenvuoropyyntöjä. Kiitoksia, Petteri. Voisin vähän kertoa perheiden ja työikäisten palveluiden tilanteesta. Meillähän tällä hetkellä Sallassa on 1 sosiaalityöntekijä paikan päällä ja 1 sosiaaliohjaaja täysaikaisesti. Lisäksi meillä käy Savukoskelta sosiaaliohjaaja ja sosiaalityöntekijä tarpeen mukaan muutamia kertoja viikossa. Sitten käy lastenvalvoja, käy täällä tarvittaessa. Lastenvalvojan palveluthan on hyvinvointialueella keskitetty sillä tavalla, että koordinoidaan kaakkoiselta alueelta. Sitten lastensuojelu hoidetaan täällä paikan päällä, perhesosiaalityö hoidetaan, työikäisten sosiaalityö hoidetaan niin kuin ennenkin hoidettu. Sitten meillä on kunnan kanssa tehdään loistavaa yhteistyötä perhekeskuskehittämisen puitteissa, eli ollaan luomassa tätä perhekeskustoimintamallia Sallaan, ja sillä pyritään nimenomaan vaikuttamaan siihen myös lasten ja nuorten ja perheiden hyvinvointiin. Ja sitten on myös tarkoitus
meillä panostaa näihin matalan kynnyksen palveluihin, että siellä on suunnitelmissa, että perheiden ja työikäisten palveluihin saataisiin 10 uutta virkaa. Sitä en osaa sanoa, että minne ne tulee sijoittumaan, mutta tavoite on niin panostaa niihin matalan kynnyksen palveluihin. Sitten meillä on koulupsykologin virkoja perustettu ja tarkoitus olisi, että ne saataisiin täytettyä, jolloin me pystyttäisiin myös niitä palveluita vahvistamaan myös täällä Sallassa. Meillä on täällä osaava kuraattori. Ja Sallassa on sillä lailla hyvä tilanne ollut sosiaalityön osalta, että me ei ole jouduttu ostamaan tänne sosiaalityön palveluita. Me ollaan aika monelle muulle paikkakunnalle jouduttu ostamaan. Ja sitten meillä on vielä tämä sosiaalipäivystys, joka toimii 24/7 entiseen tapaan. Ja tosiaan itsekin olen sillä johtajatittelillä, mutta tälläkin hetkellä päivystän itäisen alueen virka-ajan ulkopuolista sosiaalipäivystystä, että tämä tehtäväkenttä on aika moninainen. Mutta meillä ei ole mitään isompia muutoksia tulossa, että pikemminkin pyritään palveluita vahvistamaan. Ja itse ajattelen sen, kun pitkään on aikanaan Sallassa työskennellyt, että tässä on myös se tilanne, että jos käy joskus niin, että jostain syystä se sosiaalityöntekijä lähtee muualle tai ei pysty olemaan hetkeen töissä, niin me pystytään sitten toisaalta paikkaamaan sitä, mitä ennen sitä tilannetta meillä ei ollut. Mä vielä kommentoin sen verran, että oli puhe tässä, Miinari, että puhuja näistä ostopalveluista, niin perusterveydenhuollon puolella on purettu määrätietoisesti myös sitä ostopalveluita, että varmaan kaikki lukijoineet, että moni hyvinvointialue on kamppailu sen kanssa, että joutuvat ostamaan ostopalvelulääkäreitä perusterveydenhuoltoon ja ne maksaa tosi paljon, ne hinnat on aivan huikeita, mutta me ollaan määrätietoisesti purettu perusterveydenhuollosta Lapista ja me ollaan saatu työntekijät omiksi työntekijöiksi. Meillä ei ole tällä hetkellä perusterveydenhuollossa yhtään ostopalvelulääkäriä. Ja samaa me on tehty myöskin hoitajien puolella, että kyllä mä sanoisinkin, että meillä kuitenkin on työnantajana ollut sitä vetovoimaa. No niin, kiitoksia näistä esittelyistä. Ja nyt kun minä lähden kiikutamaan tätä mikkiä tuonne taakse Maijalle, niin samalla Annukalta kysyy, että ollaanko me kuinka aikataulussa? Että 21 minuuttia aikaa. No niin, eli ihan hyvin ehditään vielä ottaa kysymyksiä ja niihin saadaan vielä vastaukset. Maija, ole hyvä. Kiitoksia. Semmoista asiaa olisin kysynyt nyt, kun tästä fysioterapiasta puhuttiin, niin meillähän on tuonne, mikä hyvinvointikeskus se nyt on, sinne kellariin remontoitu semmoinen kuntosali, missä on kaikenlaisia punttia ja muita, ja on kuulunut, että siellä ei ole minkäänlaista toimintaa, niin haluaisin tietää, että tässäkö itsekin köppänöityy, kun on 4 keinoniveltä jo ja sormet väärässä, niin voisi siellä käydä, kun se on lähempänä kuin tuolla tunturilla, niin minkälainen tilanne siellä nyt on? Annukka tietää tai Paula tietää tai ketä siellä nyt onkaan, niin pitäisi tietää jotakin tästä kuntosalista ja sen toiminnasta. Kiitos Maijalle ja otetaan tässäkin nyt muutamia napakoita kysymyksiä ja sitten vastauksia, niin saa mahdollisimman moni pääsee sitten kysymään. Arja Virtanen kysyy, että siitä Labrasta vielä, että kun siitä kuuluu nyt monenlaista huhua, että tarkoittaako se niin, että täällä kuitenkin otetaan verikokeet, mutta ne sitten lähetetään Kemijärvelle ja sieltä tulee vastaukset. Ja sitten toinen asia, että toivottavasti teillä on nyt tämän ensimmäisen vuoden aikana niin tämä byrokraattisuus niin kuin vähän jo selkeytynyt, ettei ole niin monimutkaista kaikki täällä, kun täällä on ennen ollut niin selkeä. Ja sitten vielä kunnalle kiitos, että meillä on kyllä senioreille hyvät liikuntamahdollisuudet ja keinot, ketkä vain pystyy kulkemaan ja innostuu asiasta. Kiitos paljon, lämmittää mieltä saada positiivista palautetta ja täällä oli sitten Helkellä. Ole. Kiitos. Tässä on tämä rouva, en tiedä hänen nimeä, mutta toi esille hyvin tärkeän asian, eli tämän saavutettavuuden siis tavallisilta ihmisiltä, sairailta erityisesti ja vanhuksilta. Itse tiedän, kun olen jo siinä iässä, että olen jättänyt vakituisen työn, että meillä on näin loistava tämä tila nyt käytössä.
niin keskiviikkoisin on mainiot tanssit, johon kannattaa aina tulla, oli nuori tai vanha, sairas tai sitten terve. Niin sen jälkeen esimerkiksi voisi olla joku tällainen tilaisuus niitä, jotka kokevat tällaisia huolta näiden palveluiden saatavuudesta ja haluavat ikään kuin valittaa. Me ollaan tuolla osallisuus- ja asiakkuuslautakunnassa, niin siellä kuulee hyvin paljon siis niiltä, joilla on omaisia sairaana tai jotakin tällaisia, ja kuinka vaikeaa se on se kunnan tai palveluiden saaminen. Tällainen voisi olla, Petteri, kuule hyvä, että niin järjestää tänne vaikka viikko toisensa perään. Ja sitten tämä palkka, niin minä kysyn, kun en tunne sinua, niin tiedätkö mikä on hoitohenkilöstön palkka? Ei vaan hän. Meillä on hyvin monenlaisia. No niin, mutta lähtöpalkka sille, joka ei ole ollut, tulee ensimmäistä kertaa. Tarkennatko vielä vähän, että missä tuntipalkka, kuukausipalkka. Tarkoitan, että meillä on niin monenlaisia hoitotehtäviä. No, lähihoitajan palkka. 2800 euroa. Anteeksi? 2800 euroa. Lähtöpalkka. Nyt meni tonnilla väärin. Minä voin ottaa tuosta kännykästä ja näyttää. Sairaanhoitajalla olisi 2800. Niin, mutta siis 1946 euroa. Tuntipalkkaa 12,06. Ja ymmärtää, että kun ei ole koko päivä työtä aina saatavilla, ja vaikka täällä ei ole hienopuuteista sanoa niin kuin suoraan, niin tällainen suojaus on poistu työttömältä, niin merkitsee sitä, että työttömät eivät edes kokopäiväisenäkään palkalla helposti lähde, jos ei se ole pidempi aikaista. Ja varsinkin jos siellä tarvitaan muutampi tunti viikossa, niin silloin käy niin, että ei sitä töihin voi lähteä. Hautajärveltä, Hirvasvaaralta, joka on työtä, ei yksinkertaisesti kannata lähteä. Tämä pitää niin meidän ymmärtää, että hoitohenkilöstön työn luonne, kuva on täydellisesti muuttunut siitä, mitä se oli vielä muutama vuosi sitten. Ja se on todella raskasta työtä. Ja tällä palkalla, minusta se on aivan niin kuin vähän falskia sanoa, että meillä on työvoimapulaa. Meillä on työvoimapulaa siitä johtuen, että he eivät saa asianmukaista palkkaa. Siis ei asianmukaista palkkaa. Ja tämä on hyvin tärkeää. Ja minulla ei mitään muuta ole, mutta järjestää, Petteri, ja minä olen siinä mukana varmasti kuuntelemassa huolia, koska se on se, mikä pitää viedä tänne ylimpään johtoon saakka. Kiitoksia Helkeli. Nythän sieltä tuli jo käskykin, niin tämä alkaa olla hyvällä mallilla, että porukka lämpenee. Ja sitten otetaan hyvä idea Helkeltä. No niin, siitä kuntosalista kysyttiin. Täällähän on tosiaan hieno kuntosali. Minäkin olen käynyt siellä tutustumassa tiloihin. Meillä on lääkinnällisen kuntoutuksen ryhmiä ja niitä järjestetään sillä tavalla, että kaikki, ketkä tarvitsee paikan lääkinnällisen kuntoutuksen ryhmään, niin perustetaan tarvittaessa lisää ryhmiä. Että se ei jää siitäkin, etteikö mahtuisi. Mutta lääkinnälliseen kuntoutukseenhan tullaan niin kuin silloin, kun joku sairaus, vika tai vamma, jonka tarvitsee kuntoutusta. Ja se kertamaksu on aina 4 euroa. Se on hyvinvointialueen asiakasmaksuhinta siitä ryhmäkuntoutuksesta. Ennaltaehkäisevää kuntoutusta tarkoitin lähinnä. Niin mä ajattelinkin, että ehkä sitä tarkoitit. Ja se ennaltaehkäisevä kuntoutushan on enemmän sitten kunnan liikuntatoimen vastuulla. Ja ensi viikollahan täällä onkin Sallassa sitten hyvinvointi-, terveys-, turvallisuus yhteistyöpalaveri hyvinvointialueen ja kunnan kanssa, jossa mietitään just näitä meidän yhteisiä vastuita hyvinvoinnin ja terveyden edistämiseksi. Kiitos Annukka. Vastaan siihen laboratoriokysymykseen. Eli Sallan laboratoriohan siirtyi Nordland kuntayhtymälle silloin, kun me siirryttiin hyvinvointialueelle. Ja tarkoitus on, että Sallan laboratorio on edelleenkin auki kaikkina arkipäivinä.
Ja ennalta suunnitellut laboratoriokokeet, niin, eli ne, mihin niin kuin yleisimmin tullaan vaikka laboratoriokokeisiin ennen lääkärin vastaanottoa, niin ne näytteet otetaan Sallassa ja ne lähtee sitten taksin mukana kello 10.45 Kemijärvelle Nordlabin laboratorioon ja vastaukset on luvattu meille siinä kello 13 aikaa. Ja muutoin sitten laboratorion aukioloaikana me käytetään pikatestejä. Ja kaikki ne meillä käytössä olevat pikatestit on käyty itäisen alueen yksikönjohtajan ja johtavan lääkärin kanssa läpi tässä ihan vastikään. Eli katsoisin, että vaikka toiminta supistuu, niin silti meillä on edelleen hyvät palvelut. Sitten Arja kysyi siitä, että onko sitä byrokratiaa vielä, niin kyllä sitä kuule Arja on. Ei me ihan ekassa vuodessa päästy pois. Ollaan me ehkä pikkusen enemmän nyt selvillä vesillä, että itse tietää edes, että keneen otetaan missäkin asiassa yhteyttä, mutta on sitä vielä. No niin, tähän laboratoriohommahan nyt menen sitten, että eihän ne nämä vanhusraukat ole tiennyt edes puhelinnumeroakaan sinne Nordlabbiin. Ihmettelevät vain, että ei pääse enää laboratorioon sillä numerolla, mikä on ollut. Että tieto ei ole kyllä mennyt vanhuksille perille. Että se on ihan tosiasia. Minä monta kertaa kuullut vanhuksien kyselevät, että kun ei pääse tosiaan laboratorioon. Enäähän sillä vanhalla puhelinnumerolla, että pitäisi vähän paremmin näitä vanhuksia informoida. Täällä käydään neuvottelua. Osaako tähän joku vastata, että mikä on muuttunut ja miksi ei puhelimella pääse? Tällainen kysymys. Paula tästä, olet. Kiitos Petteri. Varmaan olettekin moni, joille on suunniteltu laboratoriokokeita, niin saaneet semmoisen Nordlabin ohjelapun, jossa on se puhelinnumero tai sitten nettiosoite, sinne voi netistäkin varata ajan. Mutta mulla ei ole kyllä tietoa siitä, että se puhelinnumero olisi muuttunut. Meillä on ne samat semmoiset pienet mustavalkoiset laput, joita me jaetaan ihmisille. Mutta mahdituttaa tämä asiakseen ensi viikolla tarkistaa, että onko jotakin outoa tapahtunut. No niin, kiitoksia. Ja sitten kun me järjestetään tänne se Helken toivoma, oliko se höppötanssin jälkeinen valituskerho, niin siellä voidaan sitten puida tätä asiaa. Ja oliko Helkellä kysymys vielä? Ei ole. Eikö se alkanut numerolla 049 se? Vai onko se 040? En minä ole puhelimella. Minä juuri olen katsomaan. Ei minun ole mitään. Nyt jos jollakin vielä tieto painaa joku ja haluaa kysyä, niin täällä olisi vielä. No niin, tänne. Olkaa hyvä. Joo, minä olen Hannu Virtanen, jotta Salpe hyvinvointialueen vammaisneuvostossa. Ja kuinka varmoja, että nämä säästöt niin toteutuvat, kun esimerkiksi vammaisneuvostolta on pyydetty lausunto näihin säästöihin liittyen, niin siihen oli vastannut joku työryhmä jo edeltäpäin, ja meillä on se vammaisneuvoston kokous vasta ensi viikolla, niin onkohan tuo ihan lainmukainen päätös? Kiitos. Sen verran vielä on pakko kysyä, että onko mulla kuulun ymmärtämisessä jotakin ongelmaa. Minä kysyin teiltä virassa olevia virkavastuullisia, niin nielettekö te kaikki? Siis onko ihan oikeasti niin, että kun te näette mikä käytän, teillä on pitkä kokemus siitä, mitä on olla ihminen täällä Lapin Selkosilla. Ja kun tulee tämmöiset ohjeet, jotka on aivan järjettömiä, siis vai väitättekö, että niissä on joku järki? Niin te seisotte niiden takana,
Ja minä koen tässä semmoisen vastakkaisuuden, että te olette jotenkin niin kuin puolustuskannalla sen suhteen, että kun nyt on annettu se 100 miljoonaa, niin te nielette sen kakistelematta ja rupeatte kyselemään meiltä, että mistäs me nyt niin säästettäisiin. Pitäisikö meidän kaikkien kuolla? Sitäkö te toivottaa? Koska tänä päivänä kuolintilastot Suomessa osoittaa sen, että väkiä kuolee yhtenään. Niin mä kysyn edelleen, minä en saanut vastausta, teettekö te kriittisiä arvioita ylöspäin? Mä haluaisin siihen vastauksen. Ja mihin te osoitatte ne teidän kritiikit? Se on hirveän tärkeää, koska teidän uskottavuus on myös vaakalaudalla. Nyt näytti siltä, että vammaispalvelusta pyöritettiin kans päätä mulle, kun kysyin, että tietääkö, että mikä ryhmä on antanut nyt jonkun lausunnon tähän, että kuinka varmoja ollaan siitä, että säästöt toteutuu, ja vammaisneuvostolta on pyydetty lausuntoa ja joku oli lausunut, niin meistä kukaan ei tiennyt, että mikä ryhmä on lausunut. Eli me selvitetään sitä, että mikä ryhmä on nyt sitten antanut lausuntoa ennen sitä vammaisneuvoston lausuntoa. Ja se, kenen kanssa me käydään keskusteluja, niin meillähän on jokaisella siellä se oma vastuualue tai vastuuyksikkö, jota me johdetaan. Meillä jokaisella on oma esihenkilö, meillä on ne kollegat siinä. Me käydään hyvinkin kriittistä keskustelua siinä. Eikä tässä sopeuttamisohjelmissa edes vielä tässä vaiheessa, vaikka se on sinne aluehallitukseen menossa silloin 17.4., niin ne miljoonat ei ole vielä koossa. Eli hyvinkin tarkkaan katsotaan, että mistä ne on realistista ottaa. Mutta Tuula halusi vielä. No niin, mä voisin lisätä sen verran, että silloin kun tästä sote-uudistuksesta puhuttiin, niin puhuttiin kovasti siitä, että perusterveydenhuoltoa pitää vahvistaa ja saada se erikoissairaanhoidon kulut niin kuriin. Itse olen perusterveydenhuollon puolen ihminen, ollut aina julkisella puolella tekemässä ihan sitä kliinistä lääkärin työtä. Ja se on ollut tosi antoisaa ja mä niin puolustan kyllä henkeä ja veren tätä perusterveydenhuoltoa. Ja mä näen sen, että erityisen tärkeää on se, että ne terveyskeskukset, ne lähiasiointipisteet pysyy jokaisessa kunnassa. Ja kun me katsotaan nyt monia hyvinvointialueita, kun olette lukeneet kaikki lehdistä, siellä täällä suljetaan niitä terveysasemia. Ne saattaa sijaita varsin kaukanakin toisistaan ja meillä ei ole mitään aikomustakaan sulkea näitä terveysasemia. Mutta ihan niin kuin Annukkakin sanoi, meidän on ihan pakko miettiä, mitä me tehdään. Ja kyllähän tekemässä ollaan säästöjä myös erikoissairaanhoidon puolella. Että olette varmasti lukeneet, kuinka kipeitä asioita sillä Länsi-Pohjan puolella mietitään nyt, kun siellä sairaalapuolella tehdään niitä supistuksia jatkossa. Tässähän suunnitelmissa on, että ne synnytykset esimerkiksi loppuisi siellä Länsi-Pohjan keskussairaalassa. Ja siihen liittyen sitten monia päivystysrinkejä ei enää tarvittaisi. Synnytystoiminta on sellainen, että siellä on oltava hälytysvalmiudessa koko ajan gynekologipäivystys, anestesiapäivystys, siellä on oltava leikkausvalmius, kun synnytetään. Ja kaikkien näiden päivystysrinkien ylläpitäminen, yksittäisten päivystysrinkien ylläpitäminen maksaa jo miljoonia. Mutta kun sitten siitä asiasta on puhuttu, että me tällä 200 000 asukkaan hyvinvointialueella ei ehkä voi olla 2 sairaalaa, jossa synnytetään. Ja siellä syntyy ehkä 300 lasta, eli yksi lapsi noin joka 3. vuorossa. Ja kaikki muut vuorot, mitä ne tekeekään. Että onko meillä varaa pitää sitä, niin kuinka kipeä asia se on sielläkin, että he miettii sitten siirtymistä Pohjois-Pohjanmaan hyvinvointialueen puolelle. Että kyllä nämä vaikeita asioita on, mä ymmärrän ihan täysin.
Mutta meidän on niin virkamiehenä mietittävä näitä asioita, että asiat hoidetaan. Ja mä uskon myöskin nämä niin kuin, palvelut pysyy ja suurin merkitys niin perusterveydenhuollon puolella on sillä, että meillä on ne lähiasiointipisteet, ne terveyskeskukset siellä ja ne omat lääkärit ja omat hoitajat. Ja kaikki muu asia kyllä järjestyy. Me ei oleteta kukkaa, että meidän umpilisäke leikattaisiin täällä jossain lähempänä omaan kotiin, vaan silloin mennään sairaalaan ja ollaan se muutama päivä. Ja mä ajattelen siitä akuuttihoidosta ihan samalla tavalla. Se muutama päivä voidaan olla vähän kauempana siitä omasta kodista. Mutta sitten ne elämän loppuvaiheen hoidot ja semmoiset niin hoivahoidot, niin ne pitää olla siellä lähellä sitä omaa kotia ja sukulaisia ja läheisiä. Kiitos. En malta olla kommentoimatta. Pahoittelut, kun aikaisemmin sanoin niin väärin ne palkkatiedot. Pitäisi tulla apteekin hyllyltä, mutta ei ne aina tule. Otetaan opiksi. En tiedä, mistä se pilkahti se luku mieleeni, mutta tuossa kun palkkoja harmonisoitiin viime syksynä, niin otettiin tavoitteeksi, että ne lähihoitajien palkat saadaan nostettua 2000 euroon, ja sitten sairaanhoitajien tehtävissä meillä on hyvinkin eri tasoisia noita lähtöpalkkoja, riippuu vähän, että minkälaisessa tehtävässä toimii. 2300 euroa, 2400 euroa, tai voi olla siitä hieman ylöspäin tehtäviä kohtaisia palkkoja, noin suurin piirtein. Tämä vaan tässä kohtaa. Voisin semmoisen näkökulman tuohon esittää, kun on ollut sitä byrokratia kriittistä näkökulmaa, toisaalta myös sitten sitä että onko työntekijöillä, että mikä se on se väylä sinne sitten kertoo sitä omaa, että kun näkee epäkohtia, niin edelleenkin kyllä niin kuin lähtökohtana aina vammaispalvelun puolelta, kun ajatellaan, että pyritään minimoimaan se vamman tai sairauden aiheuttama haitta, niin sitä saa kyllä ihan päivittäin muistutella töihin lähtiessä. Tavallaan se, mikä on erona myös aikaisempaan, kun tehtiin kunnittain ja ehkä se verkostoituminen oli suppeampaa siihen nähden, niin nyt ihan yksittäisiäkin asioita, mitkä tämmöisiä ilmiöinä nousee myöskin tiimikeskusteluun ja se asia, mikä nousee jossain, niin saa sitä kautta niin sitä tietotaitoa myös, että joku onkin hyvinkin kriittisesti, että eihän tuossa tilanteessa nyt noin, vaan nimenomaan tämä on se ensisijainen ja miten lähdetään ja onko otettu varmasti huomioon tämmöinenkin näkökulma, niin näissä niin kuin ihan yksittäisissä palvelutarpeen arvioissa niin on pystytty paremmin sitten reagoimaan siihen kokonaisuuteen ja saamaan sitten tukea ihan semmoiseen niin kuin yksittäisiin tilanteisiin. Että tämmöinen näkökulma myös siinä, että toisaalta byrokratia pitää myös kääntöpuolena tänne, että tietotaitoa on enemmän käytettävissä. Ehkä joku ei kutsu tätä ehkä byrokratiaksi, mutta se semmoinen niin kuin verkostoituminen on mennyt eteenpäin Labhan myötä kyllä. Sen näkee päivittäisessä työssä. Kello alkaa olla sillä mallilla, että on aika kiittää kaikkia meidän osallistujia ja meidän vierailevia asiantuntijoita. Itsellä jäi tästä mieleen semmoinen, kun se vähän niin kuin tuolla kummittelee, että oletteko te tämän asian takana. Ja minusta joku sanoi hyvin, että me ollaan kaikki tässä samassa veneessä, että silloin kun tehdään sopeuttamista ja säästöjä, niin eihän se varmasti kenestäkään mukavaa ole, mutta itse olen yrittänyt välillä miettiä sitä, että kun meillä on se 100 miljoonaa säästöohjelma, että miettiä sitä, että mitä me joudutaan sen eteen tekemään, niin miettiä myös sitä, että mitä me saadaan sillä 900 miljoonalla, mikä meillä on käytössä. Ja miten me se kaikista järkevimmällä tavalla se 900 miljoonaa käytetään, että me saadaan ne tärkeät lähipalvelut, niin kuin tuossa aikaisemmin sanoin, niin meillä on Lapissa erityispiirteitä ja yksi on pitkät välimatkat ja jos me ruvetaan näitä meidän lähipalveluja karsimaan, niin silloin se mahdollisesti on huono säästökohde ja sieltä tulee sitten kuluja toista kautta. Täällä sanottiinkin jo se meille, että lähipalveluista pyritään pitämään viimeisen asti kiinni. Tässä on varmasti paljon tulossa muutoksia ja tämä
tilaisuus nyt toi meille vastauksia ja tietoa ja toivon, että tämmöisiä tilaisuuksia tulee jatkossa lisää, koska tässä ollaan vielä niin alakuhtaipaleella. Se, että me ollaan selkä seinää vasten siinä mielessä, että se 100 miljoonaa, niin meidän pitää tehdä nyt huhtikuun aikana päätös uskottavasta sopeuttamisohjelmasta, joko 47 miljoonaa. Ja jos me ei tehdä uskottavaa sopeuttamisohjelmaa, niin me ei tulla saamaan lainanottovaltuutta, joka tarkoittaa sitä, että me ei saada meidän välttämättömiä investointeja käyntiin, jotta me pystytään meidän lakisääteiset palvelut järjestämään. Eli meillähän näissä palveluissa niin on myös semmoinen siellä taustalla, että siellä on lailla säädellään hyvin pitkälle sitä, että minkälaisia palveluja meidän pitää tuottaa. Ja se on niin yksi semmoinen, joka asettaa sitten meille vähän rajoja. Mutta tämä oli hyvä avaus ja hyvää keskustelua ja kaikki nämä kriittisetkin puheenvuorot, niin nekin ovat tervetulleet ja tästä on hyvä lähteä sitten miettimään. Ja muistetaan se, että Suomi on kuitenkin maailman onnellisin maa. Ei muuta, kiitos.